Moi. Tervetuloa Taidepisteeseen keskustelemaan siitä, pilaako liika sensitiivisyys taiteen. Taidepiste on Taideyliopiston uusi tällainen tapahtumasarja, joka keskittyy käsittelemään yhteiskunnallisia ilmiöitä monialaisen keskustelun ja taiteen kautta. Me ollaan täällä tyhjässä musiikkitalossa. Ihanaa olla oikeiden ihmisten kanssa keskustelemassa mielenkiintoisesta aiheesta. Te olette siellä skriinien äärellä. Tervetuloa. Tämä on siis tyhjä katsoma, mutta striimataan YouTubeen ja voitte laittaa sinne kommenttikenttään kommentteja koko tämän keskustelun ajan ja niitä nostetaan mukaan keskusteluun mahdollisuuksien mukaan. Ja nämä kaikki taidepistetapahtumat on myös jälkikäteen katsottavissa tallenteina sitten YouTubesta. Ja ilo olla teidän kaikkien kanssa täällä. Mä oon jo huomannut, että olette erittäin fiksuja ja lämpimiä ihmisiä ja tosi etuoikeutettu koen olevani tässä istuessani. Ja mä esittelen nyt teidät, eli paikalla on dramaturgi ja näytelmäkirjailija Ilja Lehtinen, yliopiston lehtori Leena-Maija Rossi, opiskelija, mun pitää luntata esitystaiteen ja teorian opiskelija Suvi Tuominen ja näyttelijä Miiko Toiviainen. Ja mulla on hirvittävä määrä kysymyksiä, mutta samaan aikaan mun unelma on se, että mä voisin unohtaa nämä kysymykset ja me voitaisiin vaan imeytyä tähän keskusteluun ja rakentaa toistemme ajatuksille ja luoda parempaa maailmaa tässä seuraavien puolentoista tunnin aikana. Meillä on muutamia hengähdystaukoja, jolloin kuullaan Silvia Hosseinin lukevan otteita aivan tuoreesta esseekokoelmastaan Tietotuus ja kuolema, joka on loistava. Ja olen iloinen tästäkin ohjelmanumerosta, mutta aloitetaan. Haluaisin aloittaa kysymällä teiltä, että mitä poliittisesti sensitiivinen taide tarkoittaa teille kaikille? Ensimmäisen puheenvuoron painavuus laskeutuu kaikkeen ylle. Miiko, haluaisit sä aloittaa? No nyt mä avasin suurin, niin sehän tarkoittaa sitä, että mun on aloitettava. Mä ehkä itse pyrin niin kuin jostain syystä pois sanasta sensitiivinen ja ajattelen jotenkin niin kuin aktiivisempia ja positiivisempia sanoja tai sanoja, joilla on itselleni positiivisempi klangi, niin kuin vaikka herkkyys ja avoimuus ja uteliaisuus ja kunnioitus. Joo. Mä myös ajattelen, että yleensä taiteilijat tekevät taidetta, koska haluavat tehdä maailmasta paremman paikan. Ja sensitiivinen taide on niin kuin tavallaan, tai sensitiivisyys on yksi työkalu siihen, miten tehdä maailmasta parempi paikka eikä huonompi paikka. Se on pyrkimystä olla vahvistamatta niin kuin sortavia rakenteita tai harmillisia, harmful, eli vahingollisia stereotypioita. Ehkä tällainen. Joo, kiitos. Mitä Suvi? Joo, mä plus yksi moneen noihin, mitä Miiko mainitsi. Ja sitten ehkä lisäisin itse sellaisen, mitä se niinku sensitiivisyys tai just ehkä herkkyys, semmoinen aktiivinen toisin ajatteleminen olisi ehkä mulle positiivisempi kuin sensitiivinen. Mutta moninaisuuden huomioon ottamista sekä niinku siinä taiteen tekemisessä menetelmällisesti, mutta sitten myös niinku opettamisessa tai opiskelemisessa, taiteen opiskelemisessa, että tavallaan niinku mulla se moninaisuus on ehkä semmoinen niinku yksi ydin käsitteistä siinä. Joo. Siinä mitä se poliittisesti sensitiivinen voisi merkitä. Niin just. Leena-Maija. Mä olen hirveän pitkään yrittänyt aina tuoda vaihtoehtona poliittiselle korrektiudelle sitä poliittista sensitiivisyyttä niinku omassa puheessa. Ja nimenomaan just silleen, että mä miellän sen herkkyydeksi ja joksi semmoiseksi, että pystyy asettumaan myös toisen asemaan. Ja taiteessa ajattelen kyllä, että taiteilijathan lähtökohtaisesti suhtautuvat maailmaan ja sen ilmiöihin herkästi. Ja siksi he tekevät sellaista työtä kuin tekevät. Ja se sitten voi saada vaikka minkälaisia muotoja tietenkin, mutta mut se poliittinen on tietysti siinä aika olennainen,
olennainen määrittelevä sana sen herkkyyden edessä, että jos ajatellaan sitä, niin sit kyllä mä ajattelen, että se poliittisesti sensitiivinen taide tai poliittisesti herkkä taide pyrkii just näihin asioihin, mitä tässä jo tuli esiin, että jotenkin kääntämään katsomista uuteen asentoon ja näyttämään asioita ehkä jollakin semmoisella yllättävällä tavalla, jota ei joku toinen välttämättä ole tullut ajatelleeksi. Hmm. Mitä sä ajattelet, Ilja? En mä tiedä. Mulle niinku ehkä lähtökohtaisesti kuitenkin niinku, poliittisesti sensitiivinen, niin kantaa kuitenkin sellaisia, paitsi siis näitä konnotaatioita, mitä tässä on, mistä mä oon niinku varmaan tällä yleisellä tasolla ihan yhtä mieltä, ikään kuin niinku herkkyyttä ja moninaisuutta ja tällaisia asioita, niin se kantaa kuitenkin sellaista konnotaatiota myös, että se voi tuottaa niinku varovaisuutta ja se voi tuottaa ikään kuin tavallaan tällaista niinku mahdollista jollain tavalla haluttomuutta ikään kuin kohdata ilmiöitä maailmassa, joita kuitenkin niinku taiteilijana, joka on niinku avoin, sanotaan nyt vaikka totuudelle, niin olisi niinku syytä kohdata. Ja se voi niinku johtaa sellaiseen ikään kuin niinku sensitiivisyyteen, joka ei niinku tapahdu siinä taiteellisessa prosessissa itsessään välttämättä ikään kuin rohkeutena, vaan jonkinlaisen ikään kuin päinvastoin varovaisuutena suhteessa siihen, että mitä ollaan tekemässä. Mutta nämä on niinku tavallaan aika yleisen tason ikään kuin niinku keloja siinä, niin, mutta mä halusin pitää niinku mukana tällaista ikään kuin niinku aspektia siinä. Niin. Ja etenkin kun me ruvetaan puhumaan niinku politiikasta, niin sitten meille tavallaan herää se kysymys siitä, että missä niinku tavallaan, millä tavalla taide on niinku poliittista ja mitä se taiteen poliittisuus on. Ja onko sen syytä olla siis niinku poliittisesti sensitiivinen niinku suhteessa tiettyihin poliittisiin positioihin tai ikään kuin niinku asemoitua siinä jollain tavalla. Ja se on mun mielestä niinku tavallaan se on aika iso kysymys, jota mä, niinku, mä olisin taipuvainen välttämään sitä, että ikään kuin niinku, tavallaan lähtökohtaisesti niinku, taidetta ruvettaisiin ikään kuin niinku, laittamaan ikään kuin jonkinlaisen poliittisen projektin alaisuuteen. Niin käsittääkseni tämä keskustelukin otsikoitiin ilman sitä. Kyllä, ja ehkä just se, että sensitiivisyys ei kuitenkaan tässä tarkoita herkkyyttä siis sinänsä, koska sehän taiteessa on joka tapauksessa tärkeä asia. Et sen takia varmaan vaan se poliittinen sana. Mutta mä itse asiassa haluaisin vähän puolustaa sitä poliittisuutta, enkä niin vähänkään. Noniin. Koska se on tietysti itselleni rakas tutkimusaihe ollut taiteen ja taidekeskustelujen poliittisuus hyvin pitkään. Ja mä näen sen kyllä vaan silleen aika yksinkertaisestikin ehkä niin, että se taiteilijan poliittinen teko on vaan sitä, että se haluaa kiinnittää huomiota johonkin. Ja se voi sitten se tavallaan, mihin se haluaa kiinnittää huomiota, mitä se haluaa, että me vaikka yleisönä katsotaan, niin se voi olla niin kuin, tosi monenlaisia asioita. Mutta mä jotenkin ajattelen, että taide on ikään kuin lähtökohtaisesti sillä tavalla poliittista, että aina siinä jostain merkityksistä on kysymys ja aina siinä niistä merkityksistä jotenkin, jollei nyt kamppailla, niin neuvotellaan. Ja vähän tulee sitä määrittelyvallankin kysymystä, mikä itse asiassa liittyy just tähän sensitiivisyyteen. Että kuka sitä määrittelee, mikä sitten loukkaa ketäkin ja minkälaiset, kenelle sitä valtaa on, että voidaan määritellä. Mutta mä ehkä näen sen vähän toisen tyyppisenä sen poliittisuuden niin kuin tässä mielessä. Joo, siis mä itse kelaan ehkä silleen, että politiikassa on kyse kuitenkin niin kuin perustavalla tasolla, siinä on kuitenkin jollain tavalla kyse erimielisyyksistä, eikä välttämättä vain erimielisyyksistä, vaan ihan konflikteista, niin kuin tietyllä tavalla niin kuin sekä yhteiskunnallisesti että ehkä sit myös niin kuin, sosiaalisesti niin kuin laajemmassa mielessä. Tai siis ei vaan niin kuin, minkä tahansa tällaisten niin kuin poliittisten keskusteluiden tasolla, vaan myös ikään kuin konflikteina maailman kuvien ja ihmisten ja persoonallisuuksien välillä ja niin edelleen. Ja tavallaan siis se poliittisuus on siellä niin kuin läsnä koko ajan, mutta et niin kuin, onko se taide ikään kuin paikka, missä se poliittisuus ikään kuin tulee esiin ikään kuin tässä niin kuin, konfliktin omaisuudessaan silleen, että se näyttää sen ikään kuin, niin kuin tavallaan kamppailun vai ikään kuin, niin kuin asettuuko se jollekin puolelle siinä kamppailussa, niin se on niin kuin kaksi eri asiaa mun mielestä. Mitä jos mietitte tätä niin viime kuukausien keskustelua sensitiivisyydestä taiteessa, niin mikä siinä on ehkä teille ollut vaikka yllättävintä tai turhauttavinta tai semmoista, mikä on teille jäänyt siinä niin kuin mieleen erityisesti? Mulle ehkä on jäänyt mieleen niin kuin semmoinen jotenkin niin kuin tämmöisten
kahtia jakautuneisuuden niin kuin, tai tavoite siihen, että jaetaan kahtia ikään kuin jotain leirejä pystytetään ja sitten sieltä toisille huudellaan. Että se tavallaan niin kuin tuntuu silleen ehkä omasta perspektiivistä niin kuin jo kuluneelta tavalta ehkä käydä keskustelua, julkista keskustelua ja totta kai sitten niin kuin itse niin kuin tekijänä ja taiteilijana ja opiskelijana joutuu niin kuin operoimaan siellä välisyyksissä ja sitten aina ei ole sitä, että pystyisi asettumaan jonnekin puolelle ja se on ehkä se kitka, missä sitten niin kuin jatkuvasti jotenkin joutuu toimimaan ja operoimaan ja sitten samalla säilyttämään sen herkkyyden siitä, että jokainen sana, mitä mäkin tässä nyt sanon, niin on jostain suunnasta johonkin suuntaan päin. Että tavallaan niin kuin siinä on semmosia ja sitten toinen mikä niin kuin tässä keskustelussa ehkä on jokseenkin niin kuin turhauttanut, niin on sitten myös se semmoinen niin kuin yhtäältä sitten myös varovaisuus ehkä, että sitten tavallaan niinku sen tuntuu vähän, että käsitteitä ja sanoja sinkoilee siellä sun täällä, mutta sitten niiden niinku kipukohtien purkaminen ja aukirepiminen, niin sitten helposti jää niinku sitten pois ehkä siitä niinku julkisesta keskustelusta, minkä mä ymmärrän myös hyvin, koska kyse on myös minkä medioiden kautta niinku keskustelua käydään niin ja millä tavalla. Mä voisin nappaa kiinni tosta, kun on niin samanhenkisiä ajatuksia, että just ehkä sen niinku varovaisuuden ja pelon ja ahdistuksen määrä ja yleisyys ihan niinku taiteen tekijöissä ja opiskelijoissa ja opettajissa ja keskusteluissa kaikkialla. Ja on myös sanoja, mitä Ilja mainitsi tuossa äsken, tavallaan niinku sensitiivisyyden toisena puolena. Ja ehkä itse ajattelen, että kun tämänkin otsikko oli ainakin jossain vaiheessa, että pilaako liika sensitiivisyys taiteen, niin voi ajatella, että liika mikä tahansa pilaa taiteen. Se on niinku liian määritelmä. On vähän niinku se, että asiat menee pilalle, jos jotain on liikaa. Niin ehkä se liika sensitiivisyys tarkoittaa sitä niinku pelkoa, varovaisuutta, koska pelon kautta ei voi tehdä taidetta, ei voi olla luova, ei voi syntyä mitään hyvää. Niin ehkä itsekin toivoisin niinku tältä keskustelulta, että mä jotenkin johtaisi siihen, että tavalla tai toisella pyrittäisiin purkamaan niitä pelkoja, löytämään niin kuin väyliä sen lävitse ja ohitse. Mistä se pelko johtuu? Jumalauta, en tiedä. monesta asiasta varmaan. Niin kuin, se voi olla osittain Suomelle tyypillistä. Mm. Varmaan joku mua viisaampi tutkija osaisi kertoa, mutta oma mutuilu on sellaista, että niin kuin, suomalaisille tyypillinen piirre on sellainen niin kuin, pakonomainen virheiden pelko ja niin kuin nöyrytyksen ja nolatuksi tulemisen ja niin kuin väärin tekemisen hirveä pelko ja että niin kuin pahinta mitä voi tehdä on olla väärässä ja tehdä väärin. Siis Suomessa tehdään vähiten virheitä maailmassa kuulemma, niin. Eli tämä todella on se. Mutta varmaan jokaisen oma fiilis on se, että minä teen yllä koko ajan eniten virheitä. Mutta johonkin siihen se ehkä pohjautuu osittain. No, ja nämä on myös uusia keskusteluja täällä. Niin. Ehkä sekin varmaan liittyy siihen. Ilja. Niin, siis toi on varmaan ihan oikea huomio, että siis suomalainen niin kuin kulttuuri on lähtökohtaisesti aika niin kuin konsensushakusta siis sellaisella tavalla, että ajatellaan, että sen konsensuksen olisi ollut syytä jo syntyä ennen kuin, niin kuin ruvetaan keskustelemaan tai että se on niin kuin tavallaan jossain meidän niin kuin jotenkin keskellämme jo, että me niin kuin tavallaan niin kuin halutaan olla niin kuin yhtä mieltä ehkä senkin takia, että me ollaan niin, kuin niin pieni maa- ja kulttuuripiiri ja meillä on sellainen kokemus siitä, että me ollaan niin, kuin niin kauhean riippuvaisia kaikista muista, että ei niin kuin nyt tässä pidä asemoitua mitenkään väärin. Niin kuin, et onhan se niin kuin, tavallaan tällainen varovaisuus on läsnä tässä kulttuurissa. Ja sitten toisaalta varmaan niin kuin, tähän on vaikuttanut aika paljon siis se, tää niin kuin meidän
media-ilmapiiri, mikä on siis sosiaalisen media-ilmapiiri, mikä siis tarkoittaa sitä, että jollain tavalla kenelläkään ei ole mitään oikein kattavaa kuvaa edes siitä, että missä sitä keskustelua käydään ja kaikilla on niin kuin tavallaan jotkut omat kanavat, mistä ne niin kuin tavallaan saa jotain filtteröityä niin kuin käsityksiä siitä, että mitä jossain nyt puhutaan ja sit, niin kuin me kaikki ehkä tiedetään, niin nämä sosiaalisen median niin kuin dynamiikat on omiaan siis luomaan näitä niin kuin leiriytymisiä ja ikään kuin, niin kuin siihen. Oikea ihminen ei voi olla väärässä ja väärä ei voi olla oikeassa. Niin ja sitten ihmisistä tulee tavallaan niin kuin kuitenkin sit sellaisia haamuja jossain näytöllä, jotka niin kuin jotenkin automaattisesti sit palluroita näytöllä pannaan johonkin niin kuin tavallaan leiriin ja sitten yritetään liittoutua niiden kanssa, jotka vaikuttaa olevan samaa mieltä. Ja sitten se jotenkin just se nyansoidun keskustelun taso, niin se niin kuin laskee ja tavallaan niin kuin ne jotenkin tavallaan räikeät positiot niin kuin on ne, mitkä siellä hallitsee. Joo, jotenkin tuntuu, että käsitteet sulkeutuu tässä keskustelussa, että joku määrittelee asian näin ja joku toinen määrittelee sen saman asian näin ja sitten siitä ei voida niin kuin lähteä keskustelemaan enää, että voitaisiko tämä nähdä vielä niin kuin näin ja näin, vaan sitten tulee ne semmoiset just niin kuin nämä blogit tavallaan, mitä kuvasit, että kiinnostavaa olisi se, jos pikemminkin saataisiin käsitteitä aukastua. Huomaan, että itse joidenkin semmoisten asioiden kanssa, minkä kanssa tekee töitä, niin mä aina yritän sitten välillä hirveän, usein tulee semmoinen tunne myös sosiaalisessa mediassa, että on ihan turhaa tai ei jaksa tai miksi mä nyt taas alkaisin vääntää joku tuntemattoman ihmisen kanssa, mutta aina välillä jaksaa. Ja sitten aina niinku yrittää ottaa siitä niinku sen tyypin siitä horisontista kiinni, että kun se sanoo tämän tällä tavalla, niin entäs jos tätä ajattelisikin vaikka tällä tavalla? Ja kyllähän se joskus jopa johtaa johonkin niin kuin ihan siis keskustelun tapaiseen, mutta kyllähän hirveän usein ne poterot on ja pysyy. Ja me ollaan jotenkin saatu luotua tällainen kyllä tämmöinen hyvin erikoinen, ei-keskustelullinen kulttuuri, jossa sitten myös tulee niin kuin semmoinenkin tunne, että jopa ihmiset, jotka on niin kuin samaa mieltä, että ne ei edes ole konfliktissa, niin sitten nekin jakaantuu jo silleen, että ne on kohta jo eri mieltä siitä, mistä ne on samaa mieltä. Koska jollakin vaan on se niin kuin just joku oikea termin, oikea määritelmä hallussa, ja siitä ei voida sitten niin kuin yhtään luovuttaa, eikä neuvotella, eikä tinkiä. Eli ne käsitteet on oikeastaan keskustelun este, aidon keskustelun este joskus, vai? Tavallaan ne ei ole ne käsitteet, mutta ne on ehkä ne asenteet. Niin. Ja joku semmoinen outo omistajuus, joka tulee sit yhtäkkiä, että ei kun minä tiedän, mitä tämä tarkoittaa, ja älä sinä mulle tuu kertomaan. Ja siinä varmaan sitten tämä varovaisuus tulee myös, että jos niinku tarpeeksi monta kertaa joku sanoo, että ei kun sä et tiedä tästä mitään, että älä tuu, ja sä oot ihan niinku pihalla, niin sitten onkin jo vähän silleen, että no en sitten tule. No kuka päättää, että mikä on virhe? Tällainen pieni kysymys. niin, siis tämä on mun mielestä niinku hyvä kysymys. Ja ehkä siinä niinku vielä sen taustalla on just niinku kysymys niinku virheestä. Niinku sellaisena, että virhe on sitä, että niinku tavallaan tekee selvästi ikään kuin niinku väärin tai niinku feilun ja niinku näin edelleen. Ja siis voi ajatella, että niitä, sanotaan vaikka tieteellisessä keskustelussa, niin voi tehdä ihan niinku aitoja virheitä, siis sille, että niinku argumentoi niinku huonosti tai käyttää tutkimuksia väärin tai mitä ikinä. Mut sit kun tää tavallaan niinku homma niinku siirtyy taiteen piiriin, niin sitten meillä tulee tavallaan sellainen niinku outo maailma, jossa ikään kuin niinku taiteilijat ikään kuin voi tehdä virheitä. Ja sitten meillä pitäisi olla joku taho, joka niinku tavallaan sanoo, että et toi oli niinku tavallaan väärin, tota ei olisi pitänyt tehdä, tai toi oli niinku tavallaan, tossa oli oikea oli tämä, ja nyt sä teit niinku noin. Näköinen tuomioistuin kenties. Niin, ja sitten se on niinku hyvin diffuusia, että missä se nyt on sieltä niinku Twitterissä vai missä se nyt niinku kulloinkin on. Mut et, niinku kuitenkin tavallaan niinku mun oma lähtökohta varmaan niinku nimenomaan taiteen piirissä olisi se, että ei taiteessa voi tehdä niinku lähtökohtaisesti virheitä, koska se niinku tavallaan koko niinku mahdollisuus tehdä jotain luovaa lähtee siitä, että sä niinku tavallaan heität jotain ja katot, että ikään kuin niinku, syntyykö siitä jotain kiinnostavaa ja näin edelleen, sama kuin niinku soittaa jatsia, niin sehän koostuu pelkistä niinku virheistä, kun sä niinku tyrit siinä, niin sit sä otat ne kiinni ja sit se on joku niinku helvetin kiinnostava juttu siinä niinku riskinotossaan. Ja ehkä just tässä on tämä, että niinku,
Et mun mielestä taiteen piirissä ei pitäisi puhua niinku ehkä virheestä ollenkaan niinku tällaisessa mielessä. Ennen kuin kuunnellaan Silviaa, niin mä haluaisin kysyä teiltä vielä, että mistä tässä kaikessa pohjimmiltaan on kysymys? Onko tässä oikeastaan kysy kunnioituksesta? Kunnioitus jo mainittiin tuossa aikaisemmin, vai mistä teidän mielestä tässä on kyse? Mä voisin linkittää tuohon äskeiseen, tai ainakin joku ajatus, mikä nyt tästä ui näiden yhdistelmänä, niin kun kysytään just silleen, kysytään paljon, että mitä nyt sit saa tehdä, ja et eikö saa nyt tehdä mitään, saanko tehdä näin, enkö saa, niin musta se on kysymyksenä aika turha, ja liittyy just tuohon virheeseen, koska ajattelen, että oikeastaan vaan se taiteen tekijä itse voi määritellä, onko joku virhe vai ei. Kritiikkiähän voi tulla, ja varmaan on tullut aina, ja sitä voi tulla mistä suunnasta tahansa, mutta kritiikki ei tarkoita samaa kuin virhe. Mm. Kritiikki ei tarkoita samaa kuin, että joku on kiellettyä. Mm. Niin kauan kuin meillä ei ole sitä tuomioistuinta ja teattereita ei pistä kiinni, kun siellä estetään jotain, mikä nähdään loukkaavaksi, niin on kyse vaan siitä, että mitä halutaan tehdä. Ja ketä halutaan kuunnella, kenen äänillä on väliä. Ja se on musta jokaisen, niin kuin jokaisen taideteoksen, jokaisen esityksen, jokaisen ihmisen oma, niin kuin ainoastaan omassa päässä käytävä asia, mihin jokaisen pitäisi luoda oma suhteensa. Joo. Ja sen sijaan, että se pelko on siinä, että olenko minä muiden silmissä hyvä ihminen, niin se suuntautuisikin sinne, että mikä mua kiinnostaa, kenen elämillä on väliä minulle, mitä mä haluan tuoda tähän maailmaan ja minkä takia. Joo. Mistä tässä on kyse pohjimmiltaan? Mulla on jotenkin, että tässä keskustelussa ehkä mitä on nyt käyty viime kuukausina, on kyse paljon myös oletuksista ja siitä niin kuin olettamisesta puolin ja toisin. Sekä niin kuin käsitteiden niin kuin merkityksien olettamisesta ja monesta muusta niin kuin oletuksesta, että tavallaan jotenkin toi, että kenen äänillä on väliä, kun ei ole sitä tuomioistuinta, mutta on kritiikki, niin sit kritiikki on sitä keskustelua, että sitten niinku nimenomaan, että jos sitä niinku varovaisuutta ei harjoiteta, vaan niitä asioita tehdään ja tulee näkyväksi, niin sitten ne asettuu sinne keskusteluun. Ja se keskustelu voi olla muutakin kuin käsitteellistä. Se voi olla myös toisten medioiden kautta käytävää tai ruumiilla käytävää. Et se jotenkin niinku, et sit tavallaan se, että johonkin asiaan tulee joku reaktio, niin ei se tarkoita sitä, että jotain ei voi tehdä, mutta vaan että nimenomaan siellä välisyydessä se mitä ei vielä tiedetä kukaan, minä en tiedä, me emme tiedä, ketkä me emme tiedä, mitä nämä on nämä kaikki, niin tavallaan siellä on ne ehkä ne sillat tai jotkut semmoiset sanottu. Ja ehkä kysymys on tosi paljon siitä, että miten keskustellaan, kun mä vaan vielä ajattelen sitä, mitä Ilja sanoit siitä politiikasta ja erimielisyydestä ja konfliktistakin, niin oishan se jotenkin mahtavaa, jos kaikenlaisia näitä keskusteluja voitaisiin käydä sillä tavalla, että verrattain rauhallisestikin voidaan olla eri mieltä. Voidaan todeta se, että no, että mä ajattelen näin ja sä ajattelet noin ja tollakin tavalla, että ehkä voi katsoa. Mutta siihen just tarvitaan sitä kunnioitusta. Ja siihen tarvitaan sitä, että kuunnellaan jotenkin niin kuin myös loppuun asti, mitä se toinen sanoo, eikä olla vaan niiden oletusten vallassa. Ja siihen vaikuttaa valtapositiot musta myös, merkittävästi, kyllä, tai merkittävästi. Niiden jotenkin ymmärtäminen, jos se puuttuu, niin sitten siinä on niin kuin lähtökohtaisesti ihmisiä, jotka on hyvin eri positioissa lähestymässä sitä asiaa. Niin mun mielestä tuossa on niin kuin tärkeää tavallaan myös se, että mitä niin kuin se kunnioitus tarkoittaa, niin että se kunnioitus on niin kuin myös sitä, että mä uskallan ikään kuin tavallaan olla sun kanssa eri mieltä, siis nyt esimerkiksi, tai sitten ikään kuin, niin kuin uskallan olla itse sellaista mieltä, mistä mä tiedän, että mä saan niin kuin tavallaan kritiikkiä ja mulla on niin kuin tavallaan kyky niin kuin tavallaan kunnioittaa omaa integriteettiäni siinä niin ja kunnioittaa sit niin kuin myös muiden ikään kuin sitä vastetta. Siitähän se vasta lähtee, että tavallaan niin kuin voidaan ylimalkaan kohdata toisemme niin kuin jotenkin muutenkin kuin niin kuin tavallaan sellaisten paperi ukkojen ja aakkojen ja kaikkien muidenkin niin kuin kautta. Mutta mä haluaisin tuoda tähän yhden niin kuin näkökulman, mitä mä oon tässä niin kuin kelannut, mikä liittyy tähän, mistä tässä on kyse. Tavallaan tämä on kaikki relevanttia, mutta mä oon niin kuin tavallaan miettinyt, että tässä on myös kyllä ehkä kyse siitä, niin, että
meillä on ikään kuin kulttuuriala, sanotaan, tai yleinen niin kuin tavallaan kulttuurituotannon ala, missä on niin kuin vähenevä määrä niin kuin tavallaan resursseja ja sitten myös ikään kuin, tietyllä tavalla ikään kuin fiksattu määrä huomiota, mitä ihmiset voi ikään kuin tavallaan saada itselleen. Ja sitten kun se kilpailu on niin kovaa, niin tavallaan syntyy ikään kuin lähtökohtaisesti tässä sosiaalisessa piirissä ikään kuin sellaisia mekanismeja, millä pyritään ikään kuin, filtteröimään ikään kuin sitä, että mitkä valikoituu niin kuin tavallaan, jotka saa niin kuin resursseja ja ääntä ja niin kuin tulee kuulluksi ja niin kuin näin edelleen. Ja se voi muuttua niin kuin tavallaan raadolliseksi ihan niin kuin tavallaan sen sosiaalidynamiikan pohjalta, eikä välttämättä siis niin kuin niinkään sen tavallaan diskurssin takia, vaan sen takia, että mistä siellä niin kuin oikeasti tapellaan. Siinä tapellaan niin kuin ehkä sit siitä niin, että niin kuin ketkä saa mitä tehdä. Nyt ikinä, ketkä saa tehdä, ketkä saa apurahoja ja ketkä voidaan niin kuin tavallaan laittaa sit filtteröidä pois siitä. Niin kuin tavallaan sit, se on tosi tärkeä pointti itse asiassa, koska se semmoinen yleisen niin kuin mahdollisuuksien tunnun kapeneminen, niin sehän tuottaa just tämmöistä, että sitten niin kuin verissä päin ihmiset, jotka muuten voisi esimerkiksi tehdä yhdessä asioita, niin ne on kamppailemassa niistä vähenevistä resursseista. Ja silloin tällainen, vielä kun puhutaan taidealoista, joissa saattaa ihmisillä olla myös hyvin kapea toimeentulo, niin tämähän on sitä pääomaa. Just vaikkapa nämä käsitteet, mistä me keskustellaan, ja se, että et voidaan ajatella, että mulla nyt on pääomaa eli valtaa edes tässä, vähän niin kuin määritellä, ja mä voin erottua tällä, eli mä saan sitä huomiota. Ja siitä voi tulla just tosi tärkeä pointti, että se kilpailu on hirveän kovaa nyt. Ja tarkoitatko sä siis niin kuin käytännössä sitä, että on niin kuin, että marginalisoidut ryhmät esimerkiksi tai ihmiset saattavat kokea, että nyt heidän mahdollisuutensa avautuvat pikkuhiljaa, jolloin muut ihmiset saattavat kokea, että heidän mahdollisuutensa kapenevat? Tälleen niin kuin hyvin yksinkertaistettuna. Joo, siis niin, tämäkin on niin kuin mahdollista. Kyllä varmaan tuollainenkin dynamiikka on niin kuin olemassa. Mutta mä ehkä kelaan, niin kuin, että kokonaisuudessaan ne mahdollisuudet on kuitenkin niin kuin, vähän niin kuin niukkenemassa tietyllä tavalla. Tai sanotaan, että tulijoita alalle ja niitä ihmisiä, jotka haluaisi ikään kuin, niin kuin jonkun osan siitä huomiosta ja osan niin kuin, tavallaan niistä mahdollisuuksista tehdä, niin se on niin kuin aika suuri, niin kuin oikeastaan valtava suhteessa siihen, että mitä niin kuin instituutioihin ja ylemmalkaan niin kuin, tänne niin kuin, julkisuuden valokeilaan niin kuin mahtuu. Ja miten tämä sensitiivisyyskela liittyy siihen? No, mä meinaan sitä, että niin kuin siitä voidaan tehdä ikään kuin, tavallaan keino niin kuin hankkia itselle ja niin kuin jonkinlaista niin kuin tavallaan mahdollisuutta. Eli tämmöinen niin kuin pelko ylipäätään polisoinnista ja siitä, että on jotain määreitä, mitä jokaisen täytyy taiteessaan. Niin, kuin. Niin se, siis se mahdollistaa sen, että sit, niin kuin tavallaan voi ikään kuin, löytää itselleen sellaisen paikan, että minulla on ikään kuin mikä nyt ikinä diskursiivinen asiantuntijuus tässä asiassa ja sen niin kuin avulla voin nostaa noita ja laskea noita tai mitä ikinä. Hei, kiitos. Kuunnellaan Silviaa hetkonen ja jatketaan sitten. Tervehdys, Taidepisteen yleisö. Luen teille esseetäni uudesta kokoelmasta Tietotuus ja kuolema. Tämä esse on tällainen lyhyistä numeroiduista fragmenteista ja sitaateista koostuva teksti, joka käsittelee kirjallisuutta ja taidetta, ennen kaikkea minuutta ja identiteettiä. Kuka minä olen? 1. Valitse tälle esseelle aloitus A tai B. A. Lapsena unohduin matkalle kaverilta kotiin. Vanhempani huolestuivat, kun minua ei kuulunut. Soittelivat ympäriinsä ja lähtivät etsimään. Löydyin aina jostain puolen kilometrin pituisen hiekkatien varrelta, enkä yhtään ymmärtänyt vanhempieni hätää. He kysyivät, miksi en tullut suoraan kotiin. Vastasin, poimin kukkia. B. En lenkkeile mielelläni ilman urheilukelloa ja ennalta suunniteltua reittiä. Mittaan sykkeen, kilometrit, kalorinkulutuksen ja otetut askeleet. Saan tyydytystä siitä, että noudatan itseni kanssa tekemääni sopimusta. 2. Mitä valintasi kertoo siitä, millaiseksi minut kuvittelet? Olenko sielukas haaveilija, joka lapsena tyydytti kauneuden janoaan eksymällä kukkasten pariin? Vai neuroottisuuteen taipuvainen, itseensä tyytymätön suorittajaluonne? 3.
Entä jos valinta olisi tehty valmiiksi? Miten se vaikuttaisi siihen, millaisena omakuvana esseetäni luet? 4. Oletko päättänyt rakastaa tätä kirjaa? 5. Entä jos sanon, että molemmat minuudet ovat totta, niin kuin ovat? Rakentuuko tekstiin omakuva, joka on kiinnostavan ristiriitainen? 6. Oletko päättänyt inhota tätä kirjaa? 7. Olenko ärsyttävän epäjohdonmukainen? 8. Tai ehkä havaitset valistuneena lukijana, että kohdissa 1-8 yritän tavoitella nerokkaasti, kömpelösti, samansävyistä metatasoa kuin Italo Calvinon romaanissa Jos talviyönä matkamies. Ehkä odotat esseeltä innoissasi, valmiiksi tympääntyneenä, postmodernia tekstuaalista leikkiä tai vähintään yllättäviä siirtymiä. 9. Caravaggion maalauksessa David ja Goliatin pää nähdään nuori ilmeetön David tumman puhuvaa taustaa vasten. Hänen oikea kätensä pitelee miekkaa, vasen roikottaa hiuksista Goliatin katkaistua päätä, jonka kaulasta suihkuaa verta. 10. Goliatin pään on tulkittu esittävän Caravaggioa itseään, siltä osin maalaus on siis omakuva. Siksi, kenties, surmatun kasvot kertovat kuvassa enemmän kuin tappajan. 11. Jos maalausta katsoo pitkään, huomaa, että siinä on kaksi omakuvaa. Voittajan ja voitetun välillä ei ole muuta eroa kuin ikä. 12. Ellei olennaiseksi eroksi katsota sitä, että toinen on elävä ja toinen kuollut. 13. David ja Goliatin pää on myös esseen kirjoittamisen metafora. Täältä tuntuu kirjan luovuttaminen lukijan käsiin. Riiputtaa irtileikattua päätään yleisön edessä. 14. Yleisön silmissä kirjoittaja ja tekstin minä on yksi ja sama. 15. Siksi esseisti kiemurtelee, puhuu esseen minästä, kirjallisesta naamiosta, halusta hävittää itsensä kirjoittamalla itsestään. 16. Tai avautuu. If you wish to preserve your secret, wrap it up in frankness. Alexander Smith. 17. Kun teini-ikäisenä kävin keikoilla, en pystynyt nauttimaan musiikista, sillä kuvittelin muiden katsovan minua. Tietoisuus ruumiistani, kömpelyydestäni, tietoisuus itsestäni keikalla kuuntelemassa musiikkia esti minua olemasta keikalla kuuntelemassa musiikkia. 18. Tietoisuus sinusta lukemassa minua ei estä minua olemasta mitä milloinkin. 19. Esseistille minuus on työkalu, havainnollistamisen väline. Avautumisella ei ole merkitystä sinänsä. 20. Paitsi kulttuuritoimittajalle, joka janoaa paljastuksia. Kirja-arviossa tabloidijuoruilu on naamioitu taiteesta kiinnostumisen kaapuun. Philip Roth. 21. Miksi ketään kiinnostaisi kirja, kun voi upottaa hampaansa kirjailijan lihaan? 22. Se, mikä on tapahtunut meille, on joko tapahtunut myös muille, tai sitten yksin meille. Jos kyse on edellisestä tapauksesta, siinä ei ole mitään uutta, jos taas jälkimmäisestä, sitä ei voi ymmärtää. Fernando Pessoa. 23. Tässä ei tosiaan ole mitään uutta. 24. I'm not interested in myself per se. I'm interested in myself as theme carrier, as host. David Shields. 25. Tietysti olen kiinnostunut myös itsestäni. Ennen kaikkea itsestäni. 26. Kaikki kirjailijat ovat narsistisia. Sanon 27. Sanon narsistisia enkä narsisteja, koska tämä essee ei usko substantiiveihin, mitä minuuteen tulee. 28. Kirjailijan ja esseeminän sijaan ehdotan toista jaottelua, sellaista, jonka Maria Stepanova tekee katsoessaan Caravaggion maalausta. Tämä taitaa olla ensimmäinen tuntemani tapaus, jossa taiteilijan aiheena on paitsi minuus lopputuloksena, myös minuus liikkeenä. 29. Subjektiivinen essee ei ole omakuva minuudesta, se on minuutta liikkeessä. 30. Epäjohdonmukaisuus ei ole esseen heikkoutta, vaan osa sen olemusta. 31. Olenko rehellinen? Yritän. On kuitenkin mahdollista, että valehtelen itselleni, missä tapauksessa valehtelen myös muille. 32. Jos minulla olisi viikko elinaikaa, halaisin perheenjäseniäni, menisin luontoon, istuisin kahviloissa ja kirjoittaisin viimeiset ajatukseni, söisin ihania ruokia joka haarukallisesta nauttien,
makaisin kumppanini kainalossa ja ahmisin sormillani hänen ihoaan. 33. Jos minulla olisi viikko elinaikaa, viimeistään torstaina, sen sijaan että nauttisin vimmatusti elämäni viimeisestä torstaista, ahmisin soijanugetteja, piereskelisin nojatuolissani ja katsoisin Amazing Spider-Man 3. 34. Epäjohdonmukaisuus ei ole ihmisen heikkoutta, vaan osa hänen olemustaan. 35. Siksi en pidä elämäkerroista. Elämän tarinaksi pakotettu minuus on aina johdonmukainen, toisin sanoen valheellinen. 36. Todellisuudessa menneisyys ei luo meitä, vaan me luomme menneisyyden joka päivä uudelleen. Marisa Rasikoski. Kiitos Silvia. Meillä on kuulemma yleisökysymys. Joo, kiitos. Tänne on tullut tällainen, että haluaisin haastaa myös tämän, että pelosta ei seuraa mitään hyvää. Ainakin joku kirjallisuuden klassikko on kirjoitettu suoranaisessa hengenvaarassa. Onko mainehaitta vakavampi kuin kuolemantuomio? Saanko aloittaa, kun se tuli kaiketin mun suusta? Joo, se on varmasti totta. Ja mä itse, kun mä olen näyttelijä, niin mä lähestyn tätä pelkästään näyttelijän työn kautta. Ja se on niin kuin asia, mitä mulle on opetettu teatterikorkeakoulussa, niin kuin tämän lauseen olen sieltä kuullut, mutta se on myös ehdottomasti asia, mitä itse koen. Koen, että jos pelkään näyttämöllä, niin musta ei lähde mitään. Mä oon silloin kahlittu ja ahdistunut. Ja näyttämö on mulle niin kuin vapauden paikka ja leikin ja niin kuin riehakkuuden ja ennen kaikkea luottamuksen paikka. Ja nämä kysymykset liittyy hyvin vahvasti siihen, koska nämäkin voi saada aikaan näyttämöllä tai ohjaajalle tai kirjailijalle, niin siis näytelmän kirjailijalle, niin myöskin pelon ja lukkiutumisen tunteen. Niin siitä se mulle itselleni tuli. Niin ehkä tuossa, jos mä nyt tulkitsin tuota kysymystä oikein, niin ymmärsin niin, että mikä kirjailija, kenen siinä nyt viitattiinkaan, niin tavallaan on pystynyt tekemään vaikuttavan taideteoksen ikään kuin pelon motivoimana tai pelon vallassa, mutta siis niin kuin kaiketi nyt sillä tavalla, että se on niin kuin ylittänyt sen pelon tai jollain tavalla ikään kuin, niin kuin osoittanut rohkeutta sen pelon edessä, mikä on niin kuin varmasti yksi keino, miten niin kuin vaikuttavaa ja kaunista ja merkittävää niin kuin taidetta syntyy. Mutta se pelko ja se sen ylittäminen on varmaan niin kuin eri asia kuin tämä niin kuin lamaantuminen ja lukkiutuminen. Toi on helvetin totta. Niinpä. Ja se, että samaan aikaan hyvää taidetta syntyy, kun lähdetään kohti pelottavia asioita, niin kuin vähän ristiriitaisesti. Ja just, että ne pelot päästään, että ne voi ylittää ja niitä voi käsitellä. Joo, totta. Totta. Tajusin mä itse saman asian. Mutta niin, mikä se viimeinen lause olikaan? Muistaako joku se kysymys, mikä sieltä tapossa heitettiin? Onko mainehaitta vakavampi kuin kuoleva tuomio? Okei, okay, mennään eteenpäin. Mikään voi olla vakavampi kuin kuoleva tuomio. Niin. Mutta siis mun mielestä tuossa on niinku tavallaan olennainen pointti siitä niinku, niinku myös kuolemasta jopa. Niinku, siis sellaisella tavalla, että mä itse ajattelen, että taiteen tekemisen tila, oli se nyt kirjoittamisen tila tai näyttämän tila, mikä hyvänsä, niin se on myös tavallaan sen niinku kuoleman vaaran kohtaamista, jos me nyt ymmärretään se niinku, kevyesti, metaforisesti silleen, että me vaikka koetaan, että yhteisen tuomio niin kuin merkitsee meille kuolemaa, ja niin kuin näin, niin se taideteos on ehkä sellainen paikka, missä niin kuin tavallaan sen voi laittaa alttiiksi sen ikään kuin, niin kuin oman kuoleman pelkonsa, että entä jos niin kuin nyt olenkin tällainen, että entä jos tavallaan, entä jos tekisinkin näin, tai entä jos joku tekisi näin, niin mitä sitten siitä tapahtuisi, se on niin kuin tavallaan se paikka, missä tällaiset asiat voi jotenkin jossain symbolisessa mielessä ainakin tulla niin kuin kohdatuiksi ja käydyiksi läpi. tai mä kelaan niin, ja sen takia se tavallaan niin kuin pelon vaara on siinä, että se tavallaan niin kuin lamauttaa siihen kuolemaan ennen kuin, niin kuin sitä on mennyt tavallaan kohtaamaan sen siinä. Koska ainahan sitä pelkää kritiikkiä ja pelkää tuomitsemista, koska taide tehdään myös toisille ihmisille. Me tehdään sitä yleisölle ja katsojille. Ja ehkä silleen se linkittyy myös näihin asioihin, että silloin se tuomitseminen voi myös olla sitä, että joku loukkaantuu tai joku tietää jostain meitä enemmän ja niin kuin kertoo meille just siitä virheestä. Niin sehän on ihan helvetin pelottava asia.
Mitä te ajattelette pelon roolista tai merkityksestä? Niin, ehkä sitä on hyvä nyt lähestyä todellakin semmoisena jotenkin kevyen metaforisena, mitä Ilja sanoi, koska semmoista niin kuin välitöntä pelon niin kuin tunnetta tässä näin en ole kokenut niin kuin etuoikeutettuna ihmisenä. Ja mutta kyllä mä niin kuin paljon ajattelen sitä, että joku siinä niin kuin, olisiko se sitten just sen yhteisön edessä epäonnistumisen pelko tai joku, niin vie niin kuin kiinnostaville alueille. Mutta sitten siinä, niin kuin siihen liittyy myös joku luottamuksen kysymys, että ja nyt mä palaan ehkä siihen rakenteisiin, että halutaanko olla sellaisissa rakenteissa, että jos teen virheen tänne suuntaan, niin se merkitsee täydellistä niin kuin jotenkin yhteisöstä ulos sulkemista. Että tavallaan sit voidaan kysyä sitä kysymystä, että onko se ilmapiiri ja se rakenteen niin kuin luominen niin kuin nyt tässä se, mitä halutaan tehdä. Ja en usko, että on. Mutta sitten sitä pitää niin auki purkaa taas ja keskustella, että minkä asioiden kautta näitä pelkoja voisi lähestyä. Ja sitten jos niitä virheitä tapahtuu ja niin kun tulee konflikteja ja muuta, niin miten, mitä sitten, mitä niillä tekee. Ehkä. Mitä Leena-Maija sä ajattelet? Joo, mä mietin sitä altistumista, joka mun nähdäkseni on tosi olennaista taiteen tekemisessä, että taiteilijat jatkuvasti altistaa itseään sille yleisölle ja kritiikille myös, ja sehän on tietysti aina jo niin kuin sitä pelon voittamista, että se teos tehdään kuitenkin. Ja siinä mielessä niin kuin se pelolla tavallaan niin kuin sellaisena sillä on niin kuin jopa ehkä joku sellainen funktio, voisiko jotenkin oudosti sanoa. Mutta sitten jos aletaan pelätä niin paljon esimerkiksi vaikkapa sitä kritiikkiä, että niin kuin vetäydytään eikä tehdäkään sitä teosta, niin silloinhan me ollaan vähän näissä ongelmissa, mistä jo puhuttiin aikaisemmin, että sit, jos se varovaisuus on niin suurta, että se alkaa estää niin kuin sitä tekemistä ja toimintaa. Mutta mä myös mietin sitä, että se on niin kauhean vaikeaa tietysti se virheiden tunnustaminen ja myöskin se, että voi sanoa, että tämä ei nyt mennyt ihan niin kuin piti tai olin väärässä tai että se näyttää olevan niin kuin jotenkin tosi tiukassa. Kun sitten taas voisi ajatella, että okei, että mokasin, no opin siitä. Ja jos ajattelee esimerkiksi näitä keskusteluja nyt vaikka näitä käsitteitä ja terminologiaa ja sitten joku sanoo, että ei kun väärin meni, niin en mä tiedä, ainakin näin opettajana ajattelen, että kyllä mä voin oppia. Mä voin esimerkiksi mun opiskelijoita oppia tosi paljon siitä, miten ne seuraa maailmaa ympärillään ja vielä on semmoisella alalla. Teen sukupuolen tutkimusta, jossa on tapahtunut valtava jotenkin se termien moninaistuminen, koska ollaan alettu myös tunnistaa enemmän sitä moninaisuutta. Niin kyllähän tässä saa silleen tehdä töitä täysillä, että pysyy niin sanotusti perässä ja varmaan niin kuin tulee mokailtua. Ja sitten on hyvä, että joku sanoo, että hei, tolleen sanottiin 100 vuotta sitten. Niin voihan sitä. Ja ihminenhän on ihan oppivainen olento kuitenkin, niin kuin monet meidän muunlajisetkin kaverit, että kyllä pärjätä. Ihan ytimessä toi niin kuin, että miten vaikeaa on just paitsi että myöntää virhe, niin suhtautua siihen tavallaan positiivisesti. Eli niin kuin tilaisuutena oppia ja kasvaa ja kehittyä. Mutta mitä mä niin kuin itse myöskin muistelen tätä keskustelua, niin mun mielestä jos näin on tapahtunut, eli sen sijaan, että tulee tavallaan niin kuin muurit ja piikit esille, niin se reaktio on se, että hitto, taidettiin mokata, anteeksi tai kiitos, ehkä jopa paremminkin, että kiitos palautteesta, kiitos pointista, kiitos luottamuksesta, koska mulle se on luottamuksen osoitus, jos niin kuin lähtee ikään kuin korjaamaan jotain tai informoimaan jostain omasta positiostaan käsin, niin jos näin on käynyt, niin myöskin se ikään kuin vastaus ei ole tyrmäävä tai ei tapahdu sitä sosiaalista kuolemaa, mistä puhuttiin.
sensitiivisyyttä uudelleen. Miiko, sä viittasit tuossa alussa jo siihen, että sä taidat suhtautua itse aika niin kuin arkisesti ja yksinkertaisesti ja pragmaattisesti tähän asiaan, että tyyli, että miksei me vaan voitais ottaa toisemme huomioon. No tietenkään se ei ole niin yksinkertaisesti. Mutta se on tosi kiinnostava ajatus, koska se liittyy siihen kunnioitukseen. Mm. Mitä sä, kerro, avaa sitä vähän vielä, että miten sä ajattelet tai miten sä teet työtä. No ehkä se liittyy just tuohon pelkoon ja pelottomuuteen. Ja kun mä oon kuitenkin tosi itsekäs ihminen myös ja teen taidetta tosi itsekkäistä lähtökohdista, niin mä itse voin olla, tai silloin mä olen peloton näyttämöllä, jos mä pystyn perustella kaikki valinnat itselleni. Ja se on mulle itselleni kauhean tärkeää. Ja se musta liittyy tähän sensitiivisyyteen ja siihen niin kuin herkkyyteen ja uteliaisuuteen ja niin kuin kiinnostukseen sellaisiin ihmisiin, jotka ei jaa mun positiota tai elämänkokemusta. Ja se ehkä liittyy tai ylipäätään tähän, että silloin, kunhan mä itse voin perustella sen itselleni, niin silloin tavallaan kritiikkiäkin on helpompi vastaanottaa. Ja se liittyy siihen, mistä Ilja puhui aikaisemmin, että olisi tavallaan niin kuin luottamus ja kunnioitus myös niihin omiin näkökantoihin, jotka sitten voi myös avartua ja ne voi myös muuttua, mutta niiden ei ole pakko tehdä niin. Jokainen kritiikin sana ei ole niin kuin vasaranisku, mikä lyö sen halki, vaan voi asettaa itsensä suhteessa kaikkeen muuhun. Ja siihen vaikuttaa myöskin ne valtasuhteet, mistä puhuttiin aikaisemmin, että tässä kistuu niin kuin 5 oletettavasti valkoista ihmistä, jolloin koko tästä aiheesta puhuminen on vähän silleen, tästä niin kuin puuttuu niin paljon näkökantoja ja elämänkokemuksia ja muita, mistä on niin kuin hassua puhua ilman sitä läsnäoloa. En tiedä, menikö liian sekavaksi. Mitä muut ajattelet tästä pragmaattisuudesta tai mitä muita tapoja ehkä voisi olla ajatella uudestaan tätä sensitiivisyyden teemaa? Mä ehkä niin kuin edelleen lähden siitä jotenkin oletuksien purkamisen kautta ja nyt mä niin kuin ehkä sit otan opiskelija-äänen esiin, että se tuntuu niin kuin se oletuksien purkaminen tärkeältä esimerkiksi sille, että jos lähestytään niin kuin historiallisesti jotain kipeitä aiheita tai tekstejä tai jotain, mitkä voi herättää nyt tässä ajassa erinäisiä luentoja, niin kuin luentatapoja, niin tavallaan sen niin kuin mahdollisimman tarkasti jotenkin sen asian niin kuin, ehdottaminen ja kontekstualisoiminen ja myös se, että niin kuin tässä Silvian jossain kuulin nopeasti tämmöisen, että epäjohdonmukaisuus ei ole heikkoutta, niin sitten tavallaan se, että sit niin kuin jotenkin tuntuu, että mitä tarkemmaksi jotenkin kontekstualisointi menee, niin sitten siellä päästään kiinni niihin kiinnostaviin ja kipeisiin epäjohdonmukaisuuksiin, josta sitten voi keskustella ja silloin ne perspektiivit, mitä Miiko mainitsi myös, niin tulee niinku ehkä kuulluksi, koska ne sitten, niin yksinkertaistus on aina se niinku jotenkin, missä oletus myös tapahtuu, musta tuntuu. Mutta saanko tuohon sanoa, että siis kenen tehtävä se on niinku tavallaan tehdä se kontekstualisointi ja niinku näin? Joo, ehkä nyt opiskelija-äänenä sitten niinku mä tavallaan opiskelijana odotan sitä kontekstualisointia sit niin kuin opettavalta instituutiolta, niin kuin, koska vaikka opetus ei enää tänä päivänä ole sitä, että se on vaan niin kuin tiedon kaatamista näin niin kuin toisten päälle, niin sitten tavallaan siinä on kuitenkin niin kuin ihan sanotaan vaikka teatterikorkeakoulun niin kuin jo niissä luentosalirakenteissa istuu tietynlainen valtasuhde jo ihan materiaalisesti siinä tilassa, niin sitten tavallaan niinku sen, ehkä kun siinä on semmoisia asetelmia, niin silloin niinku ne kontekstualisoinnit, mutta sitten myös, niinku, sohasin mikkiä, kontekstualisointi itse, että mä myös opiskelijana joudun ottaa vastuun siitä, että jos mulla on joku argumentti tai kommentti, niin miten mä niinku kehystän ja tulen siihen kulmaan.
Minusta tuo vastuu on myöskin tosi tärkeä asia, jos me ajatellaan nyt sitä, mistä jo puhuttiin aikaisemmin, että kuulee hirveän usein tätä, että kun mistään ei saa enää puhua, eikä mitään saa näyttää, eikä mitään saa sanoa, ja sitten me kuitenkin koko ajan kuullaan kaikki ne sanat ja kaikki ne kuvat ja kaikkihan esittää koko ajan kaikkea. Mm. Ja sitten tulee vaan välillä huutokilpailu siitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Niin itse asiassahan voi ajatella vaan, ja tämä liittyy myöskin siihen, mitä ollaan aikaisemmin puhuttu, että jos esittää jotain, mikä on itselle tärkeää, niin kuin esimerkiksi Miiko sanoit, että sä mietit, että mitä sä haluat niin kuin tuoda esiin sun taiteella, Niin sitten on myös se vastuu, että nyt mä oon esittänyt ja nyt sit jos tulee keskustelua, sit keskustellaan. Ja mun mielestähän niin kun, kritiikkihän voi olla joskus myös tosi, miten se nyt sanotaan, siis itse kun kirjoitan, niin usein ajattelen, että jos joku mun kollega, akateeminen kollega esittää jonkun kriittisen pointin mun tekstistä ja mä korjaan sen tekstin, sit tulee hyvin usein parempi omasta mielestäni kuin mitä se on ollut, jolloin taas voi sanoa, että kiitos, että osoitit, että tuossa oli parantamisen varaa. Mutta se just se, että ottaa itse vastuun työstään ja ottaa itse vastuun myös sitten, jos kritisoi, niin siitä, että argumentoi, miksi. Mm. Ja tässä tullaan taas siihen myös, että miten me puhutaan. Kiitos. Kuunnellaan taas hetkinen Silviaa. En siedä kirjoja, joita kutsutaan tärkeiksi. Tärkeissä kirjoissa on ajatuksia, jotka kaikki ovat jo ajatelleet. 38. Kiusaanun, jos joku yrittää sovittaa ylleni ajattelijan viittaa. Ajattelen epäterveellisen paljon, mutta ajatteluni on hirvittävän tahmea. 39. Silti luen mielelläni omia tekstejäni. Ilahdun nokkeluudestani ja arroganssistani. 40. Silti inhoan lukea omia tekstejäni. Kärsin pikkusieluisuudestani ja turhamaisuudestani. 41. Kärsin etenkin kolmitavuisesta sanasta, jonka tilalle en keksinyt kaksitavuista synonyymia, vaikka lauseen rytmi niin vaatii. 42. Jos lukija päättää lukevansa viisaan, sivistyneen, suvaitsevaisen, hyväsydämisen, JNE-ihmisen esseitä, hän tekee päätöksen omalla vastuullaan. 43. Ajatukset eivät ole valmiita silloinkaan, kun ne esittävät olevansa. 44. Ajatukset eivät ole. 45. Olisiko sinulla hetki aikaa puhua peileistä? 46. Kun katson peiliin, näen omat kasvoni. Muut sen sijaan katsovat aina toisia kasvojani. 47. Selfien ottaja näyttää kuvallaan, millaisena näkee itsensä, mutta selfiessä kukaan ei näytä itseltään, koska oma kuva on aina itsensä peilaamista. 48. Jokainen ihminen on kirjaimellisesti kaksinaamainen. 49. Sanattoman sopimuksen myötä peilaamisesta on tullut olemassaolon tapa. 50. Emme oikein koskaan näe toisiamme oikein. 51. Olisiko sinulla hetki aikaa puhua imagosta? 52. Ennen soolouraansa 2000-luvun alussa Jenni Vartiainen lauloi Gimmel-yhtyeessä. Erään televisiohaastattelun inserttiin oli eksynyt virhe, jonka toimittaja korjasi ennen kuin yhtyeen jäsenet pääsivät ääneen. Jenni Vartiainen ei harrasta putkistoa, haastattelija täsmensi, vaan kehonhuolto- ja venyttelyohjelma Method-putkistoa. 53. Pari vuotta myöhemmin perusGimmelistä kuoriutui seksikäs popkuningatar. Mutta yhä, kun lehtiotsikossa kerrotaan Jenni Vartiaisen glamoröisistä pilvenpiirtäjäelämästä New Yorkissa, kuvittelen hänet putkistoharrastuksensa pariin. 54. Jenni Vartiainen, yhtä kuin Jenni Vartiainen, tutkii teknisiä piirustuksia tai kolkuttelee jakoavaimella kylpyhuoneen patterin venttiiliä ja hymyilee Mona Lisan hymyään. 55. Silvia Hosseini, yhtä kuin 56. Emme koskaan näe toisiamme oikein. 57. Ihmiset ymmärtää väärin jo ennen kuin heidät on tavannut, jo tapaamista odotellessaan. Tavatessa heidät käsittää väärin, ja kun sitten kotiin palattuaan kertoo jollekin tapaamisesta, kaikki menee taas vikaan. Ja koska sama yleensä pätee myös tapaamiesi ihmisten suhteessa sinuun, koko juttu on häikäisevää illuusiota, jossa ei ole havaitsemisesta tietoakaan.
Ällistyttävää väärinkäsitysten farssia. Philip Roth. 58. Eikä asiaa auta, että etsimme toisesta itseämme sen sijaan, että näkisimme itsessämme Kiitos, Silvia. Hei, kun tämän sensitiivisyyden tavoite on inklusiivisuus, niin onko vaara sille, että se kääntyy itseään vastaan? Eli just se, että pitää ikään kuin hallita ne käsitteet ja se tapa puhua, ja sitten johtaakin siihen, että suljetaankin ihmisiä ulos. Niin siis varmaan kaikista niin kuin, yhteiskunnallisista poliittisista diskursseista voi muotoutua niin kuin eksklusiivisia, koska niitä voi käyttää ikään kuin, niin kuin tavoitteiden läpiviemiseen ja ryhmäytymisen muodostamiseen. Mun mielestä se nyt ei ole niin kuin mitenkään tietenkään lähtökohtaisesti niin mitenkään poissuljettu, eikä mun mielestä mikään niin kuin käsitteistö sellaisenaan ole immuuni sellaiselle ikään kuin dynamiikalle. Käytetäänkö niitä jopa aseina käsitteitä? No siis onhan sellaista nyt tässä niin kuin nähtävissä. En mä sano, että se mitenkään niin kuin yksinomaan niin kuin siitä, mitä tässä tapahtuu, sitä käydään ihan oikeat keskustelua myöskin. Mutta mun mielestä on ihan selvää, että niin kuin sellainenkin dynamiikka tässä on niin kuin myös pelissä. Niin. Ja se, sille olisi syytä olla aika niin kuin, tavallaan herkin. Mitä muut ajattelette? Siis ilman muutahan tässä on nyt käynyt niin, että on niitä tiettyjä termejä, niin kuin vaikka identiteettipolitiikka, jota käytetään ihan silleen niin kuin aika häikäilemättäkin selvästi aseena. Kyllä mun mielestä se pitkään on ollut se poliittinen korrektiuskin ihan samantapainen, että niin kuin tavallaan tietämättä mistä se juontaa, niin se on napattu niin kuin jossain vaiheessa amerikkalaista keskustelua niin kuin niillä merkityksillä, ja sitten sitä on käytelty täällä, kyllähän tätä tapahtuu, mutta sen takia onkin niin kuin tämä kontekstualisointi ja asioiden historisointi on mun mielestä aina myös hyödyllistä, että sit voi niin kuin vähän rauhoittua ja voi keskustella siitä, että missä tähän on milläkin tavalla viitattu tähän käsitteeseen ja mitä se on syönyt ja voisiko sitä miettiä jotenkin vähän niin kuin tälle praktisesti, niin kuin mä esimerkiksi siitä intersektionaalisuudesta olen nyt paljon joutunut, tai olen saanut siitä paljon puhua ja keskustella, sehän on myöskin vaan tavallaan asiaintila. Sitä voidaan käyttää myös välineenä ja analyysivälineenä, ja voidaan antaa erilaisia merkityksiä, mutta sehän on vaan myöskin semmoinen asia, minkälaisia me ihmiset ollaan, minkälaisissa vallan verkostoissa me muotoudutaan, ja meissä on kaikissa paljon eroja. Et kukaan ei edusta pelkästään yhtä asiaa. Ei se ole sen kummallisempaa. Niin. Ja sen takia on, se on vähän hankala vastustaa intersektionaalisuutta, koska me tyypit ollaan eroista niin koostuvia. Niin. Joo, mun on kans vaikea, niin kun mä ymmärrän sen kysymyksen ja ymmärrän, että totta kai kaikki voi mennä liian pitkälle tai kaikesta voi tulla mitä tahansa, mutta jos nyt ajatellaan ihan vaikka vaan teatteria, mikä on se mun maailma, niin jotenkin, ja inklusiivisuutta siellä, mikä on niinku itselleni hyvin tärkeä asia ja niinku asia, mitä kohti haluaisin aktiivisesti pyrkiä. Jos ajatellaan, että mä en ole nähnyt Suomessa esimerkiksi vammaista ihmistä tai toista transihmistä, niin kuin kaupallisen teatterin näyttämöllä. Ikinä. Se on musta ihan uskomaton asia. No se on kyllä. Ja sitten että se, että jos niinku sitä pyrittäisiin edes jotenkin vähän sitä kohti, koska kuitenkin representaatiossa on kyse siitä, että ihmiset vain näkevät itseään eri paikoissa, jolloin se viesti on se, että kaikilla on se paikka. Kaikilla on lupa olla. Sen sijaan, että huudot olisi sitä, että mitään ei saa enää sanoa, niin huudot olisi sitä, että vihdoinkin saa sanoa. Niin kuin vuosikymmenien ja satojen jälkeen vihdoinkin saa sanoa ja yhtäkkiä mulla on ääni ja paikka. Niin itselleni se on ainakin niin, edustaa niin, kuin niin kaunista maailmaa ja jotain sellaista, mitä kohti kaikkien pitäisi pyrkiä. Että on niin kuin vaikea keskustella edes retorisesti siitä, että onkohan siinä kuitenkin nyt jotain huonoja puolia, jos otetaan ihmisiä huomioon. No, saanko mä yhden jutun sanoa? Totta kai. Joo. Siis tämä liittyy tavallaan siihen kysymykseen siitä, että
voiko olla sitten tavallaan niinku vaarana siinä se, että et sitten ikään kuin sanotaan, että et se representatiivisuus muuttuu niinku tavallaan ainoaksi kriteeriksi, millä ihmisten niinku tavallaan ihmisiä oli ne nyt sitten niinku teatterinäyttämällä tai missä tahansa ikään kuin niinku nähdään tai arvioidaan. Mm. Että jos me ikään kuin otetaan kriteeriksi, että meillä täytyy olla niinku määrättyjen identiteettiryhmien edustajia niin kuin tavallaan edustettuna siellä niin missä instituutiossa hyvänsä, niin tavallaan niin sitten me redusoidaan ne ihmiset ikään kuin niiksi identiteettiryhmiksi. Ehdottomasti. Ja musta tää on just sitä, niin kuin, että liikaa sensitiivisyyttä, ja mä en itse ole vaikka kiintiöiden ystävä, koska en haluaisi ikinä olla kiintiö, ja mä koen sen toiseuttavana, ja koen senkin toiseuttavana just, että me lähdettäisiin niin kuin metsästämään tiettyjä ihmisryhmiä, jokaiseen paikkaan. Se on tavallaan niin kuin, se on tietyllä tavalla liian pitkälle menemistä, mutta mä näen, että siinä on niin kuin hyvin lavea keskitie, mitä ei juurikaan olla kuljettu. Ja ennen kuin sitä kuljetaan, niin on musta turha niin kuin maalailla tollaisia kauhukuvia. En tarkoita, että oli turha kommentti, mutta niin kuin, näin. Ja sit jos me mietitään representaatiota, niin sehän tämä edustuksellisuushan on vain yksi puoli sitä. Ja varmaan juuri mitä niin kuin tarkoitit, että sitten on niin monenlaista esittämistä. Ja on myös niin kuin sellaisia fantastisia maailmoja, jotka ei ollenkaan perustu siihen, mitä me niin kuin reaalimaailmassa nyt nähdään. Ja sehän on osittain sitä taiteen aluettakin. Ja niin kuin esimerkiksi varmaan voisi ajatella, että olisi tosi kummallinen ajatus, että niin kuin transnäyttelijät esittäisi ainoastaan transhahmoja. Et voihan sen kääntää niin kuin niinkin päin, että se rajaisi niin kuin mielettömästi sitten taas sitä, mitä niin kuin voi esittää. Mutta tässäkin varmaan just tämä niin kuin historia ja se, mitä sanoit, Miiko, että tässähän nyt me ollaan, niin kuin, me ollaan saatu nyt näkyviin jonkun verran moninaisuutta. Kyllä. Ei vielä läheskään tarpeeksi, mutta verrattuna historiaan, niin tässä on sentään tapahtunut niin kuin aika paljon, sanotaan neljännesvuosisadan aikana tai näin. Kyllä. Suunta on hyvä, mutta että tämä liian on itse asiassa tosi mielenkiintoinen, mielenkiintoinen kysymys, niin, mikä on liian. Niin. Ja sitten taas myös tietysti, että mikä on liian vähän, ja me ollaan selvästi niin kuin oltu siinä tilassa kauhean pitkään, että liian vähän. Ja mä ymmärrän hirveän hyvin sen tämän ryhmäedustus pointin just niin kuin erilaisten vähemmistöjen kannalta, jotka on ollut totaalisesti suljettuna pois kaikesta mainstream-esittämisestä. Niin se on niin sellainen asia, joka täytyy ottaa huomioon, sitä täytyy kuunnella. Ja toivottavasti tämä moninaisuus vaan lisääntyy. Voinko mä nopeasti lisätä tuohon, kun toi on niin tärkeä pointti just siitä, että ettei marginalisoidut ihmiset päädy edustamaan vain itseään. Että se niin kuin tavoite ei ole se, että transihmiset on tekemässä transjuttuja ja vammaiset vammaisjuttuja ja näin. mutta jotta sitä saadaan, sitä moninaisuutta ja inklusiivisuutta, niin täytyy mennä aika syvälle rakenteisiin. Ja esimerkiksi niin kuin koulutus on yksi asia, mitä niin kuin täytyisi voida moninaistaa ja niin kuin parantaa ja tehdä saavutettavammaksi ja inklusiivisemmaksi. Ja tuntuu, että on sellainen aika iso yhteiskunnallinen pyörä, mikä on ehkä hitaasti lähtenyt pyörimään, mutta se voisi olla paljon niin kuin nopeampaakin se liike ja muutos. Mutta mulla on niin kuin jotenkin toiveet on aika korkealla itselläni niin kuin tulevaisuuden suhteen. Ja sitten vielä ehkä jos ajattelee just tätä, että kuka esittää ketä, niin jos nyt ajattelee taidetta ja sitä ja sen ihan olennaista merkitystä ihmisille, niin sehän on myös se, että on hirveän tärkeää tietysti, että voi samastua asioihin, mutta ihmisten voi samastua aika yllättäviinkin asioihin. Et se ei ole vaan niinku se, että yksi yhteen minä minun kaltaiseeni, ja sitten kun ihmiset on kuitenkin kaikki keskenään erilaisia, jopa identtiset kaksoset, usein ainakin, niin jotenkin myös se mahdollisuus tajuta jostain ihan muunlaisesta jotain sellaista, joka onkin tosi lähellä itseä, niin musta se on just se, mitä se niin kuin, ikään kuin taiteeseen jotenkin asemoituva herkkyys mahdollistaa. Niin, mun mielestä tuossa on niin kuin tärkeä tavallaan huomioida just se, niin kuin mitä Miiko sanoi, että se tavoite on niin kuin tavallaan tietynlainen ja meillä on tietty kulttuurimuutos, joka on menossa siihen suuntaan. Ja se on niin kuin hyvä muutos. Mutta sitten toisaalta voi varmaan niin kuin paikantaa myös silleen, että siellä niin kuin tavallaan
sitä muutosta vaativan ikään kuin, niin kuin kulttuuri- ja poliittisen keskustelun niin kuin piirissä esitetään myös vaatimuksia, jotka on siis niin kuin, voi muuttua aika nopeasti niin kuin eksklusiiviseksi. Esimerkiksi just näiden niin kuin kiintiökysymysten ja sen ikään kuin tavallaan edustavuusjutun kautta. Että meillä voi olla niin kuin tavallaan ikään kuin eri nopeuksilla tapahtuvia liikkeitä, jossa sitten ikään kuin tavallaan, jos halutaan saada sen muutos aikaan mahdollisimman nopeasti, niin siinä on se vaara, että ikään kuin mennään siihen niin kuin, ikään kuin kaikkein tietyllä mielessä niin kuin tavallaan tiukimpaan ikään kuin sellaiseen, niin kuin, että nyt meidän pitää ikään kuin ylhäältä käsin, hallinnosta käsin ikään kuin, niin kuin tälleen näin ikään kuin panna toimeen nyt tämä niin kuin, moninaisuus täällä näin. Ja mun mielestä se ei ole niin kuin tavallaan ihan pelkkä teoreettinen mahdollisuus, vaan se on kyllä niin kuin ihan niin kuin, voi käydä niin, jos ikään kuin, niin kuin sitä ei pystytä niin kuin nyansoimaan sitä keskustelua. Jatketaan tuossa itse asiassa kohta ja kuunnellaan Silviaa hetkin. 83. Oma lukunsa on essee, joka on totta ainakin siinä mielessä, että se ei ole fiktiota. 84. Faktan ja fiktion eroon kannattaa tässä maailmanajassa vannoa, vaikkei olisikaan varma, että ero on varma. 85. Mutta jos hyväksyt, että esseen minuus on minuutta liikkeessä, joudut hyväksymään, että minuus ja totuus sopivat huonosti samaan lauseeseen. 86. Olen suurimmaksi osaksi sitä proosaa, jota kirjoitan. Fernando Pessoa. 87. Voin vaihtaa asentoa kesken tekstin. 88. Käynnissä oli näytelmän mieleenpainuvin kohtaus, josta ihmiset puhuivat jälkeenpäin ja yrittivät jäljitellä ohjaajan laiskaa ja yleisöä pilkkaavaa äänensävyä sitä koskaan tavoittamatta. Kohtauksessa näyttelijä veti kasvoilleen omia kasvojaan muistuttavan naamion ja puhui yleisölleen sen takaa pilkkaavasti. Veti sitten naamion pois ja hymyili yleisölle hurmaavasti. Työnsi naamion jälleen kasvojensa eteen ja kurkisteli ilkikurisesti sen silmänreijistä katsomossa istuvia silmäpareja. Eino Santanen. 89. On inhimillistä haluta nähdä ihminen naamion takana. 90. Totuuden jälkeisen ajan yleisö etsii totuutta väärästä paikasta. Ei teoksen sanomasta, vaan siitä, mitä tekijän katsotaan edustavan. 91. Oletko päättänyt rakastaa tätä kirjaa? 92. Kaikki tietävät, ettei mikään ole mustavalkoista, mutta käyttäytyvät niin kuin olisi. 93. Ymmärrän, miksi jotkut ajattelevat, että teatterissa miehen ei pitäisi esittää naista. 94. En ymmärrä, miksi miehen olisi naista esittääkseen julkisesti tunnustettava, ettei ole ytimiinsä saakka mies. 95. Identiteettipolitiikka on pahimmillaan fundamentalistista, tekivät sitä oikeistopopulistit tai vähemmistöaktivistit. Se käyttää samanlaista symbolista väkivaltaa, jota vastaan se kamppailee. 96. Keitä tarkoitetaan? Kuka muka on mies? Kuka muka on nainen? Miksi on valittu juuri nämä sanat? Antti Nyleen. 97. En ole olematta nainen, mutta mitä naiseus edes on? En taida olla kovinkaan nainen. Ainakaan sukupuoleni ei ole identiteettini kannalta ensisijainen, eikä toissijainen, edes 12-sijainen. 98. En ole olematta rodullistettu, mutta en myöskään suostu olemaan. Inhoan tuota sanaa, inhoan passiivimuotoa. Ikään kuin rodullistamista vain tapahtuisi ilman tekijää. Inhoan partisiippimuotoa. Se tekee rodullisuudesta kokijan ominaisuuden, vaikka ongelma on tekijän toiminnassa. Miksei puhuta rodullistajista? 99. Kansallisuuteni tai kulttuurinen taustani on identiteettini kannalta jotain sijaista. 100. Kokemuksellani ei ole merkitystä, sillä identiteetillä tarkoitetaan nykyisin poliittista roolia tai ryhmää, ei enää yksilön minäkuvaa. 101. Olkoon niin. Identiteettipolitiikka on luonnollinen ja väistämätön vastaus epäoikeudenmukaisuuteen. Francis Fukuyama. 102. Jotta voidaan ajaa ryhmän oikeuksia, on oltava ryhmä. Yhteiskunnalliset liikkeet tarvitsevat selvärajaisia määritelmiä. Sukupuolen, luokan, etnisyyden tai seksuaalisuuden,
välttämättömiä keinotekoisia sulkeumia. Stuart Hall. 103. Painon pitäisi olla sanalla keinotekoinen, ei sanalla välttämätön. 104. Kun olemassaoloasi määritellään jollain tavoin, sinä pienenet, kutistut vähän. Määritteleminen pienentää kohteensa. Samalla tavalla kuin sana tai edes kokonainen lause ei koskaan ole aivan se, mitä sillä yrittää tarkoittaa. Marisa Rasikoskinen. 105. Identiteettiryhmien välillä on enemmän samankaltaisuuksia kuin eroja. Ryhmän sisällä on aina enemmän eroja kuin samankaltaisuuksia. 106. Mutta individualismia ei enää ole. Elämme ryhmäidentiteettien aikaa. 107. Kun jokin vakaa ja yhteinen moraalinen horisontti katoaa ja korvautuu keskenään kilpailevien arvojärjestelmien sekamelskalla, suurin osa ihmisistä ei suinkaan riemuitse vasta löytämästään valinnanvapaudesta. Francis Fukuyama. 108. Yhteisöllisyyttä ei enää ole. Elämme ryhmäidentiteettien aikaa. 109. Instead of picking and choosing in order to create unique wholes, the person embraces a ready-made package of identities and interprets it in a literal way. Marianne Gullestad. 110. Olen eri mieltä niidenkin ryhmien kanssa, joiden oikeuksia kannatan. 111. Toisten sielujen todellisuus on minulle jatkuvan ihmetyksen aihe. Fernando Pessoa. 112. Uskon, että sosiaalisen todellisuuden rajoissa yksilö voi valita olemassaolonsa tavat. 113. Olen sillä tavalla eksistentialismin saastuttama. 114. Olemassaolon tavat voivat riidellä keskenään. Uskon postmoderniin subjektiin, joustaviin, tempoileviin, yhteensopimattomiin minuuksiin, identiteettiin päättymättömänä prosessina. 115. Olen sillä tavalla vanhanaikainen. Kiitos. Hei, kuka päättää, että mikä on ok ja mikä ei? Miten tämä eroaa siitä virhekysymyksestä? Se palautuu siihen, se palautuu okay, siihen. Okay, mutta tavallaan niin kuin se, että minkä nojalla käytetään keskustelussa valtaa ja ollaan se asiantuntija. Niinpä. Keskusteluja yhtä aikaa käynnissä niin monenlaisia, että niissä myös tehdään tietysti vähän niin kuin erilaisia päätöksiä ja eri tyypit käyttää sitten erilaisia valtapositioita. Ja sehän on jännä, tuosta tuli vaan mieleeni nyt Silvia Hosseinin luennasta, että kyllähän sitä niin kuin itsekin on varmaan itse kanssa eri mieltä aina välillä näistä positioista ja omasta vallastaan ja siitä, että kuka nyt sitten saa määritellä semmoisia termejä, joita mä itse haluan määritellä tällä tavalla, että se on hirveän, siis tosi monimutkainen kysymys. Niin multa palautuu siihen nothing about us, joo, without us lauseeseen, joka on vammaisliikkeen ja niin kuin siitä aktivismista noussut, mutta käytetään nykyään paljon laajemmin marginalisoiduista ihmisryhmistä, että onhan siinä eroa, että jos vaikka minä lähden määrittelemään tai sanomaan, että joku asia ei ole vaikka rasistista, ja sitten ihminen, joka itse kokee rasismia, mitä mä en voi kokea eläessäni, niin sanoo, että joku on rasistista, eli se ei ole ok, niin kyllä mulle siinä on aika selkeää, että kumman sanalla on enemmän painoarvoa, kumpi tavallaan on todennäköisemmin oikeassa, koska mulla ei ole sitä kokemuspintaa, mulla ei voi olla tietoa jostain asiasta. Ja on hirveästi asioita, mistä mulla ei voi olla tietoa. Mikä on taas ehkä niin kuin tietynlainen yksinkertaistaminen tästä aiheesta, mutta niin kuin jossain määrin nuo asiat on ainakin mulle yksinkertaisia. Ja mulle on aika yksinkertaista, että ihmiset, jotka kokee jotain, vaikka vähemmistöstressiä tai omaa jonkun elämän kokemuksen, niin omaa myös enemmän sananvaltaa juuri siltä kyseiseltä alueelta. Ja että heitä on, että ne on myös silloin ihmisiä, joita kannattaa kuunnella ja osallistaa. Mitä Suvi sä ajattelet? Joo, mä niin kun yhdyn kyllä paljon näihin jo mainittuihin puoliin tästä kysymyksen monimutkaisuudesta. Ja ehkä siitä niin kun mä palaan tuohon niin kun liikkeeseen, mistä Ilja mainitsi aikaisemmin, että
että jotkut asiat liikkuu hitaammin ja toiset ehkä nopeammin. Ja sitten myös keskustelusta, että tavallaan semmoinen, mitä mä itse ehkä olen havainnut, että keskustelut voi olla myös niin kuin ei-lineaarisia, että tavallaan niin kuin ne liikkeet tapahtuu niin kuin ei-lineaarisessa syklissä, tai ei-lineaarisesti, vaan että siellä on monta sykliä niin kuin käynnissä samaan aikaan eri puolilla, että just niin kuin tämä, että samaan aikaan kun keskustellaan rasismista, niin mä voin jossain keskustella purkamalla omaa valkoisuutta ilman niin kuin asiantuntijuutta siitä kokemuksesta. Mutta ne voi limittyä ja niin kuin kohdata ja sitten tavallaan niin kuin, se ei silti välttämättä, niin kuin, mä jotenkin aina vähän vastustan, vaikka utopioista tekeekin, niin sitten kuitenkin aina suhtaudun vähän varauksella siihen niin kuin jostain johonkin, koska just se niin kuin, niitä syklejä on erilaisia, ne on eri temposia ja rytmisiä. Mä haluaisin vähän komplisoida Miikon juttua. Sori, kun mä koko ajan otan noita, niin jotenkin mun lähtee ajatukset pyörimään, niin se liittyy vaan siihen. Siis kun mä mietin tätä, niin että ei mitään meistä ilman meitä, niin varmaan se niin kun, mulle se ongelma siinä tulee siitä, että mä en tiedä, että ketkä se niin kun tavallaan me niin kun siinä on, tai niin kuin he, jos mä nyt sitten en itse koe kuuluvani niin kyseiseen ryhmään. Ja myöskin, että mä en niin kuin oikeastaan voi lähtökohtaisesti niin kuin ehkä osata arvioida sitä, että kuka on ikään kuin edustava ikään kuin, niin kuin puhuja sen ryhmän puolesta ja mihin niin kuin tavallaan kriteereihin mun täytyy siinä niin kuin luottaa. Mä voin esimerkiksi ajatella, että mulla on niin kuin maahanmuuttaja kavereita ja tuttuja, joilla voi olla keskenään hyvin erilaisia niin kuin näkemyksiä esimerkiksi siitä, mitä rasismi esimerkiksi suomalaisessa yhteiskunnassa on ja missä määrin sitä on ja niin kuin näin edelleen. Ja niin kuin, mun on niin kuin vaikea paikantaa siitä ikään kuin mitään niin kuin yhteistä kokemusta siitä asiasta. Ja jos mä haluaisin käsitellä sitä aihetta, niin mun olisi niin kuin aika vaikeaa niin kuin lähtökohtaisesti ikään kuin ottaa jotain pelkästään yhtä tavallaan niin kuin, kokemusta ikään kuin siksi, minkä mä ymmärrän tavallaan edustavan sitä ryhmää. Tai musta tuntuu, että siinä mä teen jonkinlaisen ikään kuin, niin kuin tavallaan sotken sen nyanssin, mikä siellä on. Ja musta tuntuu, että tämä liittyy tähän keskusteluun siis sillä tavalla, että aika monet niin kuin taiteilijat ja tekijät, niin ne on niin kuin tavallaan epävarmoja siitä, että miten niiden pitäisi lähestyä tätä kysymystä, ja sitten niin kuin tavallaan ajattelee, että jossain on joku niin kuin tavallaan, joka edustaa sitä kokemusta ikään kuin sellaisenaan, joka voi sanella ikään kuin tavallaan sen, että miten tässä nyt pitää toimia ja niin kuin näin edelleen. Mutta että sen tavallaan edustavan tahon takana onkin joku sellainen moninaisuus, joka voi olla hyvin niin kuin tavallaan ristiriitainen. Ja toi on musta tärkeä niin kuin pointti, koska on mahdotonta edustaa ihmisryhmää. Niin mun on mahdotonta edustaa vaikka niin kuin Euroopan 2 miljoonaa transihmistä tai niin kuin Suomen 1000 transihmisiä, mutta silti olen jollain tavalla päätynyt tekemään niin. En omasta mielestäni, mutta se on joku on saattanut nähdä niin kuin jonkun keskustelun jossain tai jonkun haastelun jossain. Vaikka totuus on se, että Suomenkin transyhteisössä tosi moni on mun kanssa hyvin eri mieltä tai on vaikka niin kuin jostain taiteellisista asioista hyvin eri mieltä. Jolloin toi on niinku, toi ei ole musta mitään silleen lillukavarsiin tarttumista, vaan tosi olennainen asia tuota kysymystä, että toki se on niinku, se on yksinkertaistava lause, mutta samalla mä jotenkin näkisin, että sekin, että osallistaa edes vähän, niin on parempi kuin olla osallistamatta ollenkaan. Toki siihen liittyy silloin se ajatus, että sen sijaan, että ajatellaan, että nyt otetaan tämä tyyppi kertomaan meille koko ihmisryhmästä ja niin kuin valtavasta joukosta ihmisiä, niin otetaan tämä ja kuunnellaan hänen kokemuksensa ja se vaikuttaa tähän jotenkin. Tai niin, ehkä vaan se, että jos tavoite on olla luomatta negatiivista representaatiota ja niin kuin just vahvistamatta niitä sortavia rakenteita ja lisäämättä väkivaltaa, niin todennäköisemmin se tapahtuu, jos mukana on ihmisiä, jotka jotenkin jakaa sen elämänkokemuksen ja tietävät, mistä puhuvat. Niin mä luulen, että tuossa on muutama tosi tärkeä asia. Yksi on just tämä kuunteleminen tai keskusteleminen.
ja sitten toisaalta myös niin kuin sen oman näkökulman aika selkeä esittäminen, että niin kuin, koska itse pystyy edustamaan vaan jotakin aika kapeaa siivua, niin myös sen avaaminen, ettei esitä sitä omaa näkökulmaansa jonain yleisenä totuutena. Koska mietin, että esimerkiksi mähän en tutkijana voisi oikeastaan tehdä paljon mitään, jos mä ajattelisin, että okei, että voin tutkia vaan esimerkiksi sellaisia representaatioita, jotka jotenkin ehkä johon voin itse samastua. Sitten siitä niin kun mä jotenkin näen, että se on aika äkkiä semmoinen dead end. Okay. Ja musta tuntuu, että hyödyllisempää on se, että mä teen sitä omaa tutkimustani keskustellen muiden muunlaisten ihmisten, muunlaisia ryhmiä edustavien ihmisten kanssa. Ja yritän omalta osaltani sitten, koska olen sillä tavalla etuoikeutettu, että voin sitä tutkimusta tehdä, niin yritän sitten avata sellaista tilaa, johon pääsee myös sitten taas muita uusia keskustelijoita, jotka voi olla taas hyvin erilaisia. Mutta että on vähän se, että vain ravihevonen tietää, miltä ravihevosta tuntuu, mutta jos me pysytään vaan siinä, niin sitten meillä ei tule sitä keskustelua. Sitten me ehkä ollaan, niin kuin, että kenellekään ei ole kiinnostavaa se, jos mä niin kuin kommunikoin vaan jostain hyvin kapeasta näkökulmasta. Jos mietin nopeasti niin kuin linkkiä konkreettiseen taiteen tekemiseen, jos ajatellaan, että tekee taidetta jostain ihmisryhmästä, mikä on itselle vähän tuntematon, niin mä ajattelen, että se jotenkin niin kuin sensitiivisyyteen ja inklusiivisuuteen pyrkiminen on ihan tavallista suunnittelutyötä. Se on niin kuin osa sitä ihan basic duunia, mitä kaikki muutenkin tekee. Se ei ole mitään niin kuin utopistista yläpilveä tai jotain niin kuin aivan uutta ja outoa tai jotain supervaivalloista, vaan niin kuin ihan peruskamaa. Mä en tiedä jostain, mun täytyy ottaa selvää, mun täytyy osallistaa. Ja silloin mä ajattelin, että ihan jo siihen tavallaan niin kuin esityksen budjetointiin pitäisi sisällyttää se, että täytyy jollain tavalla osallistaa useampaa henkilöä, niin kuin haastatella tai ottaa mukaan eri rooleihin. Mutta sen ei välttämättä tarvitsisi olla sen vaikeampi juttu. Ehkä se kysymys tulee siitä, niin kuin, että mistä tavallaan niin kuin nämä ihmiset ikään kuin tavallaan sit tulee. Ja voi olla, että esimerkiksi niin kuin monien tavallaan vähemmistöryhmien kohdalla, niin se mitä sieltä tarjoutuu on ikään kuin etujärjestö ja niin kuin aktivisteja. Ja se liittyy niihin rakenteisiin ja siihen, että sen muutoksen pitäisi olla laajempi. Tuossa itse asiassa meillä loppuu aika ja tuolla on myös yleisökysymys, mutta mä haluan jatkaa tosta ja kysyä silti, että missä määrin taiteilija määrittää rajat itse ja missä määrin kuuntelee auktoriteetteja tai pitäisi, ja jos auktoriteetteja, niin mitä ne on just ne auktoriteetit? Niin, siis mun ajatus on ehkä se, että pitäisi olla vähän niin kuin journalistin tyyppinen, että tavallaan pitää kuunnella niin kuin tavallaan monia lähteitä ja pyrkii ikään kuin, niin kuin todentamaan se, että onko ne niin kuin jotenkin luotettavia tai kiinnostavia tai mitä hyvänsä. Mutta se viimekätinen ikään kuin, niin kuin vastuu on kuitenkin sillä taiteilijalla niin kuin itsellään ja se ei voi ulkoistaa sitä pois siitä tilanteesta. Jos se tulee tehneeksi jotain sellaista, joka on ikään kuin jonkun tavallaan yhteiskunnallisen toimijan mielestä, toisen aktivisti tai etujärjestön edustaja tai mitä hyvänsä, niin sen mielestä se ei ole ok, mutta silloin tavallaan tieto siitä, että kun mä kuuntelin näitä niin kuin tavallaan mä käyn tämän läpi niin itseni kanssa, niin tavallaan jättää sen oman arvoonsa niin kuin näin sanotusti. Tai mä kelaan, että jotta meillä olisi toimiva demokratia niin kuin ylimalkaan, niin kyllä kaikille ihmisille pitää olla joku sellainen lähtökohta siitä, että niiden pitää pystyä luottaa myös omaan arvostelukykynsä tässä näin, eikä ulkoistaa sitä minne hyvänsä. Kiitos. Yleisökysymys. Kiitos. Ensin tuottajalta terveisiä, että jos menee ihan pikkasen yliajalle, niin ei haittaa. Mutta tämä kysymys itse asiassa onkin jo tehty hetki sitten, ja te olette menneet hyvin pitkälti tähän aiheeseen, ja se kuuluu tiivistettynä, että jos haluaa tehdä parhaansa näiden eettisten kysymysten suhteen, onko riskinä, että aiheet yhä useammin ovat läheltä taiteilijan omaa elämää? Ehkä käsittelittekin jo. Joo. Ja se on ainakin mulle asia, mitä mä en toivo. Niin kuin henkilökohtaisesti mä en toivo, että vain transihmiset lähtis kertomaan transtarinoita. Niin kuin tää vaan se oma esimerkkini, koska sitten transtarinoita ei tällä hetkellä kerrota ollenkaan. Niin mun toiveeni on se, että esimerkiksi niitä kerrottaisiin just osallistamalla ja kysymällä ja keskustelemalla.
ja mä näen sen aivan mahdolliseksi ja olen tuolla niinku osallistunut itsekin tällaisiin projekteihin, mitkä on mun käsittääkseni sekä jotenkin yhteisön sisällä että ulkopuolella nähty silleen hyvinä. Niin. Ja mä toivon maailmassa on hirveän paljon tietoa, jonka kyllä saa, jos vaan niin kuin kuuntelee ja ottaa selvää. Ja just niin kuin näitä osallistavia muotoja on myös tutkimuksen puolella nyt niin kuin ruvettu niihin kiinnittämään enemmän huomiota, että näitä niin kuin vaihtoehtoja on. No. Ja on myös todella paljon ihmisiä, jotka haluavat edistää niin kuin taidetta, joka kertoo heistä tavalla tai toisella. Totta kai sen pitäisi olla maksullista työtä, eikä niin kuin hyväntekeväisyyttä. Mutta, näin. Ja sitten on vielä semmoinenkin asia kuin solidaarisuus. Että voi ihan oikeasti haluta tehdä myös, ja no, nykyään puhutaan myös paljon liittolaisuudesta, mutta että et voi oikeasti haluta myös edistää jotain sellaista asiaa, joka ei ole nyt ihan mun omaa elämää aivan täysin määrittävää tai ei välttämättä ollenkaan, mutta jos ajattelee, että tämä on niin kuin tärkeä asia, niin sitähän voi myös tehdä. Solidaarisuus on hieno sana, se on jotenkin ihan turhan unohduksissa. Kyllä. Joo. Paljon hienompi klangi kuin sensitiivisyydellä esimerkiksi. Joo, ja sit ehkä mä palaan tuohon, mitä oli tuossa Silvian yhdessä kohdassa tästä minuusliikkeenä. Ja sitten mä mietin niinku sitä, että mitä se on niinku vaikka tanssissa, koreografiassa niinku tapahtumana. Ja mä mietin sitä niinku semmoista kokemusta siitä, että esityksessä voi olla niinku käynnissä monta keskustelua ja historiaa ja kehoa myös, vaikka esiintyisi niin kuin yksin ihmiskehona siinä ja jotenkin niissä kaikessa niin kuin materiaalisuudessa ja hengityksessä ja niissä niin kuin risteytyy niin monta eri perspektiiviä siinä saattaa tapahtua siinä yhdessä ja sitten mun mielestä se niin kuin, siinä on se kiinnostava, että kun on esittävästä taiteesta kyse, niin sitten se niin kuin, ne rekisterit, mistä se tapahtuu, sit se esityksen lukeminen tai muu, niin ei siihen ei oikeastaan sitten koskaan kuitenkaan voi ennakoida välttämättä ihan suoraan, mutta ehkä sitä, mitä Ilja sanoi, että etkä on käynyt itsensä kanssa läpitekijänä niitä keskusteluja, niitä mahdollisuuksia niistä rekistereistä, minkä kautta ne niinku tulkinnat ja lukutavat tapahtuu, niin sitten tavallaan ehkä siinä semmoinen, että sikäli se alkaako pyöriä niin kuin oman itsen ympärillä, niin kuin mulla on käsitystä edes siitä ja fakta ja fiktio sekoittuu niin kuin myös taiteessa. Mut kyllä mun mielestä tässä on havaittavissa vähän semmoinen niin kuin jotenkin, miten sanois, ikävä tendenssi ikään kuin siinä tavassa niin kuin lukee taidetta ja taideteoksia, joka niin kuin, tavallaan niin kuin pyrkii tai ei ehkä pyri, mutta tulee jättäneeksi huomiota ikään kuin tavallaan tällaiset risteävät perspektiivit tai ristiriitaiset niin kuin näkökulmat ja jopa tietyn riitaisuuden sen teoksen sisällä ja sen niin kuin tavallaan avoimuuden, mikä siinä on ja niin kuin tarttuu joihinkin yksittäisiin ikään kuin eleisiin tai yksittäisiin ikään kuin, niin kuin asetelmiin tai kuvioihin ikään kuin, koko siitä teosta määrittävinä tekijöinä, mitkä sitten ikään kuin tavallaan amplifioituu jossain julkisessa keskustelussa, mikä niin kuin tavallaan häivyttää valitettavasti mun mielestä sitä niin kuin taiteen vastaanottamisen tapaa, että et sen taiteen niin kuin kanssa ollaan silleen, että ne teokset ei ole niin kuin definitiivisiä ikään kuin, niin kuin statementteja maailmasta, vaan ne on ikään kuin jonkinlaisia niin kuin tavallaan avoimia ja niin kuin pitkälti myös sisäisesti niin kuin jännitteisiä kokonaisuuksia. Ja jos mä taiteilijana saan esittää jotain toiveita ikään kuin, taidetta seuraavalle yleisölle, niin ehkä se liittyy siihen, että sen kanssa niin kuin, tavallaan istuminen ja sen sietäminen, että kaikki mitä täältä tulee, niin ei välttämättä ole nyt niin kuin, tavallaan sellaista, mistä voi olla ehkä yhtä mieltä, mutta että se tavallaan se koko teoskonteksti on se, missä sitä pitää niin kuin, tavallaan niin kuin lukea ja käsitellä, eikä se, että poimitaan tavallaan sieltä joku yksi niin kuin lause tai sana tai ele tai niin kuin näin. Tämän kestä meidän loppuu aika, mutta mä haluan ottaa vielä loppukierroksen, koska mä haluan pyytää kaikilta vielä yhden ajatuksen ja sen jälkeen kuunnellaan, mä sanon loppusanat ja kuunnellaan vielä lopuksi iltasatuna Silviaa sitten pari minuuttia, mutta otetaan tällainen loppukierros, kaikki sanoo jotain, tämä on niin kuin saa valita kolmesta, joko joku ajatus, joka on jäänyt teiltä sanomatta tämän keskustelun tiimelyksessä, ihan mikä tahansa, minkä haluatte vielä sanoa.
Tai sitten kommentti siihen, niin kuin klousauskommentti, että kuinka voimme tehdä taiteesta sensitiivisempää ja silti tehdä hyvää taidetta. Tai kolmantena, jos me pidetään joitakin tapoja puhua ja olla ja tehdä työtä sietämättöminä, niin mikä on paras vastalääke sille, miten me päästään eteenpäin? Onko se esimerkiksi kieltäminen tai boikotti tai keskustelu tai positiivinen erityiskohtelu, joku muu? Jos unohditte jo kaiken, niin vaan se ajatus, minkä haluatte vielä sanoa, eikä päällimmäisenä, niin kuka tahansa voi aloittaa. No mä voin aloittaa, joo, koska mulle tuli nyt mieleen, tässä on paljon ollut viittauksia etenkin tuossa Silvia Hossanin hienossa teksteissä niin erilaisiin ajattelijoihin. Mulle tuli mieleen James Baldwin, joka on yksi suuri suosikkini. Baldwinhan puhui myös tästä mustavalkoisuudesta ja sanoi, että maailma ei ole koskaan ollutkaan mustavalkoinen. Ja ehkä just se, niin kun se vaan sen monimutkaisuuden ja monimuotoisuuden näkeminen on se asia, mitä toivon, ja liittyen ehkä siihen, mitä tuossa Iljakin sanoi, että et myös teoksissa nähdään se niiden keskeneräisyys ja se, että mehän ollaan itse osa sitä prosessia katsojina. Mm. Ihan siis tekijät tietenkin lähtökohtaisesti, mutta että tietty aukinaisuus maailman monimutkaisuudelle. Mm. Hyvä lopetus. Mitäs, kuka jatkaa? Mulle jäi nyt toi boikottisana jostain syystä tuosta sun listasta. Ja, siis välillä voi pistää ihan boikottiin. Kyllä mä olen sitä mieltä, että välillä voi niinku boikotoida, jos kokee niinku sellaista jotain toimintatapaa, joka ei niinku ole auki tai kuunteleva suhteessa. Niinku, tai sanotaan, että ei herkisty ehkä ajalle ja niille sykleille, mistä aiemmin niin kuin mainitsin, että tavallaan niin kuin silloin semmoinen boikotointi voi toimia, mutta sitten boikotointi yksin ei välttämättä niin kuin on aika... Hei Greta Thunberg, älä nyt niin. Siitä voi olla. Kyllä, mutta niin kuin, että sit tietenkin se, niin kuin, kun tässä nyt on puhuttu näistä rakenteista ja kilpailusta ja niin kuin repivyydestä ja muutenkin tämmöistä yksin yrittämisestä ihan konkreettisesti yrittäjyyttä kohti, niin sitten tavallaan se, että se boikotti ehkä yksin ei ole se väylä. Mm. Kiitos. Mitäs Ilja? Viimeiset no mä sanat. Unohdin noin sun kysymykset, joo. No, mikä on tullaan semmoinen asia, mitä ja on jäänyt sanomatta? No tämä tänne paperiin kirjoitin no, tämmöisen. Ja tämä oli itse asiassa niin kuin tuolta alusta, kun puhuttiin siitä, että taiteilijat ikään kuin, niin kuin pyrkii tekemään maailmasta paremman paikan tai jotenkin, että tämä on joku tavallaan tällainen lähtökohta, niin mä jäin sitä miettimään, että onko se nyt sitten oikeasti niin tavallaan, että mä voin ajatella, että se voi olla yksi taiteen tekemisen motiivi, mutta sitten toisaalta toisia taiteen tekemisen motiiveja voi olla vaikka niin kuin narsismi tai ikään kuin pyrkimys totuuteen tai kauneuteen tai merkityksellisyyteen ja jopa voi olla sellainen niin kuin elämänkatsomus, jossa maailma ei oikeastaan niin kuin sinänsä voi muuttua paremmaksi, mutta sitä voi ikään kuin tavallaan tehdä hetkisen ajan merkityksellisemmäksi. Ja mä ajattelen, että ikään kuin tavallaan tämänkin kysymyksen auki pitäminen, se, että niin kuin tavallaan taide on jotain sellaista, mitä me ei oikeastaan voida ehkä selittää, eikä sen tavallaan sille ei ole mitään instrumentaalista tehtävää mun mielestä tehdä myöskään niin kuin väistämättä maailmasta parempaa paikkaa, vaan sen pitää kysyä sitä niin kuin uudestaan ja uudestaan. Ja se voi olla kipeätäkin. Kiitos. Sä saat, Miiko, päättää nyt tämän kierroksen. Kivat paineet. Ensinnäkin on ollut aivan ihanaa. Ja musta on niin mahtavaa, että ollaan myös saatu Silvia osaksi tätä. Osoitan ruutua, mitä me ollaan taas katsottu, hän ei ole siinä. Mutta se on niin tärkeää. Ja niin hienoja esseitä. En mä tiedä. ehkä mulla on vaan toive siitä, että sen sijaan, että ajatellaan tämä koko asia supistavana ja niin kuin jakavana ja kutistavana, niin jollain tapaa pystyttäisiin kääntämään se ajattelu siihen, että tämä on laventava, laajentava, niin kuin lisää happea tuova. Lahja. niin, tällainen. Varmaan siihen on eri keinoja itse kullekin, mutta itse jotenkin näkisin sen mahdollisen. Ja just, että päästäisiin jotenkin pois tästä me-ne
ajattelusta ja siitä niin kuin rajanvedosta siihen, että nähtäisiin ylipäätään yhteisempänä niin kuin mahdollisuuksien leikkikenttänä tämä mesta ja jotenkin herkistyttäisiin kuuntelemaan toisia ihmisiä. Mihin liittyy se virheiden hyväksyminen ja myöntäminen olennaisesti? Mahdollisuus ihmisenä, pidän tätä loistavana lopetuksena. Myöskin ehkä unohdin esitellä itseni aluksi, eli olen Anna Moilanen. Kiitos teille kaikille tosi paljon. Kiitos sinne katsojille skriinien äärelle. Ja sanon vielä, että YouTuben jää siis tallenne katsottavaksi ja taidepisteen tulevaan ohjelmaan voi tutustua osoitteessa uniarts.fi/taidepiste. Toivotan kaikille hauskaa iltaa ja katsotaan vielä Silviaa hetkonen tähän loppuun. Kiitos. 116. Olen arka ja röyhkeä, siveä ja irstas, puhelias ja vaitelias, vahva ja heikko, nokkela ja hidasjärkinen, äreä ja leppoisa, valheellinen ja vilpitön ja oppinut ja tietämätön. Michel de Montaigne. 117. Minuus itsessään on liikkeessä. 118. Ja jokainen, joka tutkii itseään tarkasti, löytää itsestään ja jopa omasta arvostelukyvystään saman häilyväisyyden ja ristiriitaisuuden. Michel de Montaigne. 119. Minuus lopputuloksena on kuolema. 120. Olen sillä tavalla mahtipontinen. 121. Identiteetti on liikkuva juhla. Stuart Hall. 122. I celebrate myself and I sing myself. Walt Whitman. 123. On ihanaa horjua. 124. Tänään kuuntelen barokkiooperaa kohtalokkaan tuntuisella iltakävelyllä. Huomenna luukutan stereoista Despacitoa ja silittelen mielessäni mielitiettyni kiveksiä. 125. Puhun itsestäni eri tavoin, sillä katson itseäni eri tavoin. Michel de Montaigne. 126. Eri seurassa olen eri. 127. Luen vuosi sitten lähettämääni sähköpostia, enkä tunnista itseäni sen lupsakkuutta tavoittelevasta sävystä. 128. Kukkuu, jne. 129. Olen David ja Goliat. 130. Olen tie, totuus ja kuolema. 131. Syyskuussa uskon ihmiskuntaan, lokakuussa vajoan kyynisyyteen. 132. Do I contradict myself? Very well, then I contradict myself. Walt Whitman. 133. Siteeraan Walt Whitmania. Olenko ihminen, joka siteeraa Walt Whitmania? 134. Pyylevä, pörröinen ja poukkoileva. Sellainen minä olen. 135. Eipäs kun. 136. Kuka minä olen? Jos minulta ei kysytä sitä, tiedän. Jos minulta kysytään, en osaa sanoa. 137. Miksi kirjoitan? Koska katson ulos ikkunasta ja näen kysymysmerkkejä. Teksti maalaa niiden päälle väliaikaisen maiseman. 138. Lue maisemaa. Lue uudestaan. 139. Saatat huomata puiden takana vilahtavan hahmon. Mitä se tekee? Poimii kukkia? Juoksee itseään päin? Olenko se minä? 140. Paljon olennaisempia kysymyksiä. Luitko kuusen ojentelemassa hellästi oksiaan? Luitko ruusut, kuoriaiset? Luitko pulleat varpuset nurmikolla? Luitko rakennukset, reitit, rytmit, ihmiset iltakävelyllä ajattelemassa ihmisten ajatuksiaan? Entäpä vanhan kunnon auringon, joka viime säteillään sytytti kultaiseen tuleen koivun värjyvät lehdet?